ensimmäistä suomalaista tangotanssin videohaastattelua tehdään täällä Oona Kivelän kodissa Helsingissä. Kiitoksia Oonalle. Kiitoksia. Kiitos. Banaaniletuista myös. Ja tarkoitus on tänään siis puhua lauantain Suomen mestaruuskisojen tuloksista. Vähän analysoidaan tuossa videolta, katsotaan esityksiä ja Oona antaa omia kommenttejaan ja mä kommentoin sitten myös tuomarin näkökulmasta. Eli jos nyt meillä on katsojina sellaisia, jotka ei ole välttämättä mua tai Oonaa aikaisemmin nähnyt, niin mä oon siis Halosen-Nanna ja tällä hetkellä toimin Suomessa sit päätuomarina ja tuomarikouluttajana Suomen Tankotanssiliitolla. Eli vastaan ikään kuin tuomarointia tämmöisten niin kuin sääntöpuolen asioista. Ja Oona puolestaan on ehkä yksi maailman tunnetuimpia tankotanssijoita, nelinkertainen maailmanmestari ja aika paljon kaikennäköisiä muitakin titteleitä takataskussa. Näillä IPSF-säännöillä sä oot kisannutkin sinne yhdet PM-kisat. Totta, joo. Se on ainoa. Joo, ei ole muuten IPSF:n kisoilla, jossa niin on paljon samaa. Niin, kyllä. Mutta joo, se on ainoa. Joo. No sit nyt käydään tosiaan vähän, keskustellaan myös säännöistä ja katsotaan, jos Oonakin ehkä sivistää itseään tässä samalla näillä. Joo. Onko jotain, mitä haluat sanoa tunnelma alkuun? Joo, me ollaan otettu semmoinen pieni valikoima vähän sieltä täältä henkilöitä, ketä sitten otetaan niin kuin vähän hyvänä esimerkkinä. Ei pystytä ihan kaikkia katsomaan kaikkia läpi ja kaikkia sanottamaan, mutta siis kaikille tulee kommentit. Kyllä, mä annan kirjallista kommenttia vähän kaikille esiintyjille ja sitten nyt katsotaan sitten semmosia niin kuin tärkeimpiä ja yllättäjiä tai jotain muuten semmosia, mistä koetaan, että on niin kuin eniten annettavaa. Että vähän eri kategorioista eri henkilöitä ja sitten semmosia, mitkä ehkä on niinku hyvänä esimerkkinä sitten muillekin, sanotaan näitä vasta-alkajia. Siis ensikertalaisia oli paljon, niin otetaan sieltä yhtä ja sitten sillä eteenpäin. Ja ehkä yleisesti kanssa niinku mun idea on totta kai, niinku, mä oon jotenkin hirveän innoissani tästä, että tää niinku homma alkaa rullaamaan ja jotenkin haluaisin antaa niinku kaiken tuen ja avun, mitä mahdollisesti voisin koskaan niinku antaa lajille silleen, että ne, jotka ihan oikeesti tykkään totta kai niinku harrastajista ja näin, mutta että se, mihin mun suurin apu ehkä varmasti on, niin on kumminkin niille, että jotka nyt haluaa oikeesti kisata ja pärjätä ja jotka ammattimaisesti kisata, niin, jos niin voi sanoa. Että niin, ja niin vähän niin kuin tuoda sitä ehkä niin kuin semmoista niin kuin tavoitteellisempaa niin näkemystä siihen, niin yritän antaa siihen niin kuin apuja, että miten päästään. Että mä olen yksin päässyt 0-100 niin sanotusti, että mahdollista se on niin kuin ihan yksinkin tehdä, vaikka tämä niin kuin ei ole vielä semmoista niin kuin ammattimaista rakennetta. Niin, tässä on mahdollisuuksia. Eikö sullakin ole aikaisempi kilpailutausta ennen tankotanssia, niin mä luulen, että se kokemus on myös auttaa sua tosi paljon, että ihmiset, joilla ei ole tämmöistä taustaa, niin heille luonnollisestikin vielä vaikeampi aivan ehkä ymmärtää sitä, että mitä se vaatii ja just koreografian suunnittelu, että nyt kyllä puhuttiinkin tuossa vähän jo ennen kuin alettiin kuvaamaan sitä, että tavallaan ne henkilökohtaiset halut ja toiveet ei aina välttämättä ole se, mitä sinne niin kuin oman koreografian menestymisen kannalta niin kuin voi laittaa. Kyllä. Ja jotenkin ehkä semmoinen, että ymmärretään myös se, että mikä siinä kisassa on niin kuin tavoitteena niin, tai että mitä sieltä kisasta, mitä ne tuomarit oikeasti katsoo. Niin. Ja se, että sulla on nyt niin kuin, vaikka ne sun omat niinku intressit, että mä haluan just tehdä näitä ja näitä liikkeitä, mutta ei niitä välttämättä kannata tehdä, jos niin ei siellä kisassa niitä kaivata. Esimerkiksi se spätskokki, mistä mä oon niin moneen kertaan sanonut. Terveisiä vaan Terhi Taville. Varmaan tänään keskitytään ehkä enemmän just tähän taiteelliseen puoleen, koska se on sulla niin vahva. Niin. Ja siitä onkin mulla paljon kysymyksiä, sanotaan, että miten tästä ihmeessä sitä tällaisissa kisoissa tuomaroidaan. Se on mun ykköskysymys. Toinen kysymys on se, että miksi tämmöisissä, niin kun, sanotaan ehkä liitot, jotka tähtää jopa olympia, vaikka lajin piiri tai muuta, niin että minkä takia sille taiteellisuudelle annetaan niin paljon niin sanotusti valtaa, kun meillä on ihan selkeästi pole art-kisat, no, ei nekään nyt oikein, no, yrittää, kaikki saa yrittää, juu, mutta että minkä takia tässä käydään koko ajan sitä niin kuin keskustelua siitä niin IPSF:n kanssa kuin IPSAF:n kanssa, että meidän liittomme puoltaa tätä taiteellisuutta, koska se on kaiken ajan bullshit, on ne temput, jotka ratkaisee näissä. Totta kai se pitää
tasapainossa. Se, että jos sulla on, sanotaan vaikka Emilia Saarela tai Annika Alanko vierekkäin, niin se taiteellisuus pitää olla tosi erinäköistä. Mm, sun pitää tuoda se oma paras niin kuin siinä. Mutta loppujen lopuksi sillä ei ole mitään muuta, kun se on, nämä on tekniset kisat. Tämä on voimistelua, tämä on urheilua ja silloin sitä ei voida arvioida taiteellisuuden perusteella. Mä kyllä niin kuin ymmärrän niin kuin pointin, että mistä sä tuut. Toki mun mielestä on ehkä vähän... Mä laitan tämän linkin tähän arvostelulomakkeeseen, tiedotetaan kaikille videokatsojille, voitte sitten ihmetellä, mistä mä puhun. Elikkä niin kuin tääkin, että kun puhutaan taiteellisuuden arvioinnista, ja me sun kanssa puhuttiinkin ihan nopeasti kisojen jälkeen, sä vähän kyselit multa, että miten ne pisteet on, niin kuin, että miten ne on voinut käydä näin. Ja mä luulen, että kun alkaa käymään tätä arvostelulomaketta läpi, niin tässähän lukeekin, että tää on niin kuin taiteellisuus ja koreografia. Ja mun mielestä IPSAF:llä ainakin, niin valtaosa näistä pisteistä on niin kuin koreografian niin kuin mekaniikkaa ja tavallaan tekniikkaa. Että täällä ei itse asiassa hirveän montaa kohtaa ole edes niin kuin ihan puhtaasti taiteellisesti. Mm, et he ehkä puhuu kans vähän niin kuin oudosti. Aivan. Että mitä täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kohtaa, koska ei, yksi ei koske sooloesityksiä. Ja 12 esityksestä 2 on ehkä niin kuin suoraan, no ehkä itsevarmuus, confidence kohta, niin 3 on niin kuin ehkä oikeasti niin kuin varsinaisesti niin kuin taiteellisuutta. Mm-hmm. Kyllähän tietysti nämä ekat kohdatkin, mutta että kun on niin kuin akrobatialiike, niin tähän pistetään ihan samalla tavalla kuin tankoliikkeen. Meillä on se, tuomarilla on se lista, minkä he katsoivat, että hän selvitti tuon liikkeen ja siitä saa tämmöisen määrän. Yeah. Sitten kun puhutaan tanssisarjan vaikeustasosta, niin se on vähän samalla tavalla. Siihen on annettu sellainen lista, että jotta saisi vitosen tanssisarjasta, niin sun pitäisi liikkua eri tasoissa epäsymmetrisesti, sun pitäisi liikuttaa sun kaikkia ruumiin osia. Ne on aika mekaanisia ne arvostelukriteerit oikeasti sieltä. Ja totta kai, koska sehän on vaikeeta, että totta kai toivoisin ehkä tälleen omasta puolesta, että sitten jos kisoissa on taiteellisia tuomareita, niin mun mielestä ne vois olla, niin kuin niitä voisi hakea jostain vähän niin kuin muualtakin kuin tankotanssin parista. Mä luulen, että se menee sitten sinne Pollardin puoleen. Että aivan, se, no se, niin, on totta, niin. Se on totta. Et ehkä se on niin kuin, et mä en tiedä, että pitäisikö niin kuin puhua enemmän vaan niin kuin koreografian pisteyttämisestä. Aivan. Tai koreografian tuomareista. Ja se kuulostaa fiksulta tällaisissa kisoissa. Mutta että ei tarvitsisi mun mielestä edes puhua niin paljon siitä taiteellisuudesta. Koska ei noissa kisoissa ei voi mennä hirveän taiteelliseksi. Sä et voi käyttää valaistusta, etkä juurikaan asuja tai mitään muuta, niin se rajoittaa aika paljon. Ja sitten kuitenkin, jos sä teet jonkun hirveän suuren tunteen ja tarinan siihen taustalle, niin no, niin kun tässä kohtaa myöhemmin käydään läpi, niin se ei hyvin suuressa osassa tapauksia se ei niinku kannata. Aivan. Et, joo, no mutta siis. Niin. Ei mitään liian artsyä. Nimenomaan. Ja mun on pakko sanoa tähän ihan nopea tämmönen näin, että kun tulee paljon kuulee ihmisiltä tätä, että ei, nämä kisat ei ole yhtään mulle, että mä en saa yhtään ilmaista omaa taiteellista niin kuin näin. Okei, no onko tämä vaan tekosyy, että ei niin sanotusti jakseta nähdä vaivaa tähän pakollisten liikkeiden treenaamiseen tai taitotaso ei niin kuin riitä. Mä olen sitä mieltä, että on se IPSAF tai IPSF, niin siellä on kaikki mahdollisuudet näyttää niin paljon taiteellista puolta, mutta sun pitää nähdä vaivaa ihan helvetisti. Tavallaan vaikea vaivaa. Sun pitäisi niin kun, ne pakolliset liikkeet, niitä ei ole ensinnäkään paljon. Ei. Paljon siihen menee, joku 40 sekuntia, kun tekisi kaikki ne putkeen. Mm-hmm. Et se ei ole suurin ja niiden osa. Painoarvo on kuitenkin oikeasti todella pieni siitä loppusuorituksesta. Niin. Että kaikki on kyllä mahdollista, että sä pystyt piilottamaan tällaiset pakolliset liikkeet vaikka kuinka hienovaraisesti, jos sä vaan näet vaivaa sen koron eteen. Ja mä luulen, että se on ehkä se, mikä näillä liitoilla niin kuin on se oikea lopullinen tavallaan tavoite. He ei vaan ehkä osaa ilmaista sitä niin, vielä. Hakee. Niin. Kyllä. Ja nyt on vaikea, kun katsotaan näitä, sanotaan vaikka joku IPSAF:n viime MM-voittaja Rafaela Montanaro, että jos sä alat katsoa niinku sellaista niinku vetoa, niin se ei mun mielestä, niinku, jos mä olisin taiteellinen tuomari, niin tässä ollaankin hauskassa pisteessä. Koska jos katsotaan kriteerejä, niin joo, siellä käytetään koko aluetta hyvin, siellä tulee pitkää tanssisarjaa, mutta ei mun mielestä
niin kuin sana taiteellisuus ja tämä veto ei ole niin kuin aivan ääripää. Niin kuin mä just sanoin, että tavallaan tässä arvostellaan tosi mekaanisesti, kyllä, että se kyllä. taiteellinen on ehkä tietyllä tavalla väärä sana. Mutta me näytämme parempaa, me haastamme tämän tällaisen mekaanisen niin kuin taiteellisuuden ja oikeasti pitää pystyä tarjoamaan silloin parempaa eikä valittaa, että ei noin. Ja tietyllä tavalla sehän on aika helppo, että kun jos myös me arvosteltaisiin taiteellisuutta ihan vaan semmoisena köntsänä, että oliko tämä nyt taiteellinen vai ei, niin sunhan on hirveän vaikea lähteä rakentamaan sellaista kokonaisuutta, josta sä niin kuin tiedät lähtiessä, että taiteellinen tuomari tulee antaa sulle hyvät pisteet. Että sehän menee tosi tuurilla. Aivan. Mut sitten taas, jos sulla on tämmöinen hyvinkin yksinkertainen ja oikeasti niin kuin aika kapeakin se arvostelu, mitkä sun pitää täyttää, niin nämä on tosi nopea katsoa läpi, että sä saat tästä hyvät pisteet ja ihan samalla tavalla kuin niiden pakollisten liikkeiden ulkopuolelta. Sen jälkeen sä voit keskittyä siihen kaikkeen muuhun. Aivan, kyllä. Mä ajattelin, voisin ehkä nopeasti käydä kohtakohdalta ihan pikainen läpi. Voit sit kommentoida, jos tulee ihan ihmeitä ja sitten sen jälkeen ehkä yleinen höpinä alkaa varmaan olla tarpeeksi alla. Mutta siis arvostelulomakkeesta, kun lähdetään katsoa, ensinnäkin mun mielestä nämä on niin kuin maailman huonoita kirjoja. Arvostelulomake, mä en varmaan saisi julkisesti kritisoida niin ollenkaan, mutta hekin ovat alussa, se on ymmärrettävää, että tämmönen ihan uusi liitto 1,5 vuotta on ollut vasta käynnissä, niin siinä mun mielestä on ymmärrettävää on. Ja pitää antaa vähän antaa. Joo. Ja sit muistutaan myös se, että liitto on Italiasta, he on italialaisia, englanti ei ole heidän pääkieli, niin aika monesti näitä lappuja joutuu lukemaan vähän silleen, että mitä hän on tässä niinku oikeasti tarkoittanut. Aivan, kyllä. Mutta esimerkiksi kaksi ensimmäistä kohtaa lapussa on siis esityksen omaperäisyys ja sitten transitioiden omaperäisyys. Seuraavat tulkinnat on oikeastaan, mä sanoisin, en voi sanoa, että mun henkilökohtaisia tulkintoja, koska totta kai sääntöjen pitäisi niin kuin mennä niin kuin yleisten sääntöjen ja kaikkien samanlaisten sääntöjen mukaan. Mutta se, miten mä olen sääntökirjaa, englanninkielistä sääntökirjaa lukenut ja miten mä olen ymmärtänyt nämä, mä saatan siis nyt olla väärässä, eli jos menette tuonne MM-kisoihin ja siellä tuomari sanoo teille toisin, niin uskokaa häntä. Mutta mä olen ymmärtänyt tämän niin, että vaikka tässä puhutaan omaperäisyydestä, niin todellisuudessa tässä tarkoitetaan esityksen monipuolisuutta, yllättävyyttä ja myös sitä omaperäisyyttä. Toisin sanoen, että vaikka sä tekisit ihan perus kaksoskorppareita ja niin kuin normaalia liikkeitä, mutta jos ne tulee jotenkin yllättäen tai sä teet paljon eri variaatioita niistä, niin sä saat silloin jo korkeat pisteet. Et sen ei tarvitse tarkoittaa sitä, että joka esitykseen pitää keksiä uusi liike. Aivan. Mutta toi kuulostaa mun mielestä hirveän niinku hyvältä niin sanotusti, että toi niinku, mun korva on ihan ymmärrettävä. Niin, se on niinku järkevämpi kuin tavallaan ehkä se, mitä tässä lukee. Näin. Sitten seuraavat kaksi kohtaa on musiikin tulkinta ja eleet, ilmeet ja sitten läsnäolo ja karisma lavalla. Niin mä oon itse ohjeistanut omia tuomareitani niin, että tuossa ensimmäisessä kohdassa niin nimenomaan niin kuin sitä musiikin käyttöä. Eli just sitä, että meneekö iskuihin ja jos biisi hidastuu, niin hidastuuko koreografia. Ja esimerkiksi se, että jos on spinnitangolla, niin onko se musa niin kuin onko se musa niin kuin tavallaan sen vauhdin kiihtymisen ja muun mukana. Aivan. Eli mä oon, vaikka siinä ihan suoraan lukeekin, että facial expressions, kyllä, niin mä oon sanonut, että mun mielestä ne menee pikkasen enemmän tohon niin kuin seuraavaan osioon tietyllä tavalla. Mutta tää taiteellinen lappu on aina semmoinen, että kaikki asiat vaikuttaa kaikkeen. Tää ei ole silleen, että yhdestä asiasta antaisi pisteet vaan niin kuin yhdessä kohdassa. Kyllä, että siinä on niin kuin vähän eri vibaa. Näin. Mutta nää nyt on ehkä tämmösiä niin kuin mun mielestä ehkä vielä selkeitä. Sitten mun mielestä täällä on nämä seuraavat muutamat kohdat, jotka yleensä aiheuttaa ihmisillä tosi paljon hämmennystä. Kuten esimerkiksi tämä koreografian tasapainoisuus ja elementtien tasapainoisuus. Että mitä hemmettiä tämä niin tarkoittaa. Mutta pakko myöntää, että siis tämä ei ole nyt rumasti sanottuna, vaikka vähän kuulostaakin siltä. Mutta jos sä katsot suurinta osaa tankokoreoista, niin ne ei ole tasapainossa. Ei ole. Ne on pitkäveteisiä, siellä ei ole yllätyksellisyyttä. Hyvin harva, siis maailman kovimmatkaan, saa sen, että siellä tulee sitä appia ja downia, sieltä tulee yllätyksellä. Et sen takia mun mielestä niinku, nämä on hyviä kohtia, mutta mä ymmärrän, että tuomari tuntuu siltä, että sitä ei ikinä tuu. Niin, koska tällä hetkellä mun on ainakin pakko sanoa, että mä en tämmöistä niinku harvalla näkyy toteutuvan. Ja siis tästä on finaalipisteethän oli paljon matalempia varsinta kierroksella jaettiin. Aivan. Se varmasti siellä niin kuin sekä kilpailijoille, mutta varmasti myös niille, jotka on seurannut kisoja, niin huomastaan. Ja tämä johtui siis mun linjauksesta. Joo. Ja
meillä oli karsintakierroksella semmoinen lähtökohta, että jos esitys on ihan ok, että siitä ei oikein voi niin sanoa ei huonoa eikä hyvää, niin silloin mä annettiin kolmonen. Niin ja sitten kun mä rupesin katsoa karsintojen jälkeen sitä pistelinjaa, niin mulle tuli semmoinen olo, että se linja on pikkasen korkea. Aivan, koska verrattuna MM-meihin ja... Niin ja niin kuin ylipäänsä siihen, että kun maailmalla 42 pistettä taiteellisista maailmalla esimerkiksi tosi kova suoritus, silloin ollaan niin kuin maailman top 10. Okei, niin, ja niin. Siinä kohtaa, jos meidän, niin kuin, vaikka meillä kuinka hyviä kilpailijoita onkin, mutta jos tavallaan meidän SM niin kuin karsintakiertueella, niin yli 80 pinnaa saa yli 40 pistettä taiteellisista. Niin, aivan. Niin silloin jotenkin tuli semmoinen olo, että nyt... Se oli varmasti ihan hyvä veto. Niin sitten mä ilmoitin silloin finaalissa, sanoin, että nyt me otetaan ihan pikkasen tiukempi linja. Nyt annetaan enää 2.5 jos se esitys on niin kuin mitään sanomaan. Aivan, niin. Aivan. Et se johti sitten toki siihen, että siellä oli varsin kilpailijoilla oli aika dramaattisia tunteita sitten, kun yhtäkkiä tuleekin paljon vähemmän pisteitä eteen kuin samalla suorituksella. No, mieluummin SM:ssä kovat tunteet kuin sitten MM:ssä. Niin, näin. Mäkin ajattelin, että mieluummin silleen. Mutta et just se, että tavallaan tämäkin tavallaan se linja on ehkä vielä taiteellisten pisteiden osiolta ja arvostelussa ehkä myös vielä semmoinen, mikä kehittyy ja jota haetaan kyllä tässä niin kuin maailmankin tasolla. Joo. Mutta joo, siis eli mitä on tasapainoinen koreografia? Se on mua vaikea kysymys. Joo. Miten sä tulkitsisit, mitä sä arvioisit? Mä näen jotenkin täydellisesti sen, mikä on tasapainoinen koreografia. Mm. Ja se on semmonen, sanotaan ehkä, mihin mä oon itse aina pistänyt suurimman painoarvon, kun mä alan tekemään koreota. Ja monesti mä voisin sanoa, että mulla on täällä kaksi tämmöistä vähän niin kuin kohtaa, millä ollaan menty maailman kärkeen niin kuin uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Sun salainen ase. Mun salainen ase. Ja siinä aseessa on 1 confidence ja 2 tasapainoinen koreografia. Joka tarkoittaa, että sun idea on niin hyvä, että siinä vaiheessa vaikka sieltä tulee vähän teknistä räpellystä, niin se ei häiritse sitä kokonaisuutta. Sä oot niin tuomaristo on siellä niinku kynä kädessä silleen aah, ja lisää ja anna tulla ja nyt se loppuu. Mut ei, että se juttu pitää olla sellainen, että kun se tankoesitys loppuu, niin kaikki on silleen, että anna vielä lisää. Joo. Ei, älä vielä loppu. Ja se on vaikeeta. Se on tosi harva. Todella vaikeeta. Niin on. Ja mut et mä sanoisin, että ne on sellaiset 2, millä pääsee pitkälle. Kyllä, mä luulen, että sä oot ihan oikeassa. Ja mutta ei se ole mullakaan aina toteutunut se. Näin joskus sekin on mennyt balanced choreography, on ollut ihan mieletön idea lavalla. Mm. Ei vaan toimi. Ei vaan toiminut. Ei ollutkaan niinku sitä, mitä luuli, että niin tää lähtee. Niin jengille jäi se niinku vähän väljäksi. Mutta tolleen no, niinku tuomarin näkökulmasta, niin se mitä me siis arvostellaan tasapainoisessa koreografiassa, niin se tarkoittaa sitä, että henkilö käyttää molempia tankoja suunnilleen yhtä paljon ja yhtä taitavasti. Eli esimerkiksi sellaisia esityksiä, joissa spinnitanko, että se ei sitä dynamiikkaa hyödynnetä ollenkaan, se on semmoista vähän niin kuin se pyöriminen, niin se laskee tämmöistä pistearvoa. Aivan. Tässä pitää varmaan sitten mainita myös se, että mitä tehdään tulevaisuudessa, koska Fitbolehan ei spinni pyöri. Se on, mä siis kyllähän sitä saadaan pyöritettyä, jos et kyllähän sen näki. Niin. Mutta se, että sä saisit pyöritettyä sitä niin kovaa, että se lähtisi alhaalta, keskiväistä ja ylhäältä, niin pakko myöntää, ei ole kyllä toteutunut omalla kohdalla. Joo, mä en tässä vaiheessa sano, ei ole mun päätös, että mikä on tulevaisuudessa se tanko, mitä käytetään ja miten sitä pystytään kehittämään. Et se oli varsinkin esimerkiksi Henri Heikönhemmon esityksessä, niin kyllähän se, ja strussit ei myöskään ihan hirveästi tykännyt siitä pyörittämisestä. Et siinä, mutta noin tuomarin kannalta niin me ei voida ottaa tavallaan huomioon sitä niin kun, tietyllä tavalla sitä välineen ongelmaa, koska sehän on kaikille totta kai, sama. Niin. Et toki se on harmi, että se tietää, että on ollut kisoja, missä se tanko vaan pyörii huonosti. Aivan. Ja silloin sä tiedät, että sä näet sen siellä tuomaristosta, että tämä ei ole niin kilpailijan vika, mutta tavallaan me ei voida niin kuin siinä kohtaa olla sille, että no mä annan silti vähän enemmän pisteet, koska mä tiedän, kai, ei, se, ei, niin, no sit, kun se on kaikille sama, niin se on niin. Mutta on samaa mieltä siitä, että kyllä niitä välineitä myös pitää niin kuin parantaa sitä mukaan, kun taso ja kisa paranee, koska kyllä välineiden pitää kestää. Mut sen lisäksi sitten, että pitää olla niitä molempia tankoja käytetty, niin sit kaiken mitä sä teet pitäisi olla suunnilleen linjassa. Eli jos sulla on
esimerkiksi, että sä teet ihan hirveän paljon enemmän voimaliikkeitä kuin notkeusliikkeitä tai toisinpäin. Niin, niin sekin voi vähän laskea sitä. Tai on paljon semmosia tanssijoita, jotka on tosi vahvoja lattialla tai tangolla, mutta sitten toinen osapuoli on vähän teknisesti heikompaa, niin tommoset asiat kanssa. Ja sitten taas, miten se eroaa tästä elementtien tasapainoisuudessa, niin sitten siinä elementtien tasapainoisuudessa katsotaan just sitä, että siellä pitäisi olla niitä kaikkea viittä, eli notkeusliikkeitä, voimaliikkeitä, staattisen tangon pyörähdyksiä, pyörivää tankoa ja sitten myös niitä dynaamisia liikkeitä. Ja jälleen kerran se, että ne on suunnilleen sama-arvoisia. Joo. Eli täydellisyyttä ikään kuin haetaan, että se on kaikessa hyvä. Joo. Niin. Mut nämä nyt on kyllä niin kuin aukeaa sieltä. Mutta kyllä. Mun mielestä on sääli, että näitä, että IPSF on niin huonosti avannut näitä niiden niin pisteytyksiä, koska tämmöiset asiat on myös tärkeitä, että kilpailijat tietäisi ennen lavalla menoa, eikä niin kuin analysoinnissa vasta jälkeen. Kyllä, kyllä. Mutta mun mielestä ehkä seuraavat kaksi hämmentävimmiä kohtaa, mitkä on ainakin mun tuomarikoulutuksessa aiheuttanut eniten hämminkiä, on tämä dynaamisuus ja flow ja tämä intensiteetti. Koska siinä on aika paljon niin kuin samoja. Joo, ja mä luulen, että suurin ongelma on se, että kun varsinkin suomen kielessä, niin nämä sanat, ne menee ikään kuin lomittain, niin voi tarkoittaa monia eri asioita. Kyllä. Musta tuntuu, että aika moni ei ole ymmärtänyt, mitä nämä tarkoittaa. Esimerkiksi tässä ekassa dynaamisuus- ja flow-kohdassa, niin se dynaamisuus ei viittaa siis liikkeiden dynaamisuuteen tai niinku siihen niinku vauhtiin, vaan tämä tarkoittaa nimenomaan, mitä sä sanoit, sitä, että siinä esityksessä on sitä niinku nousua ja laskua. Siis se tarkoittaa sitä musiikin dynaamisuutta ja vaihtelua ja flowta. Okei. Eli tämä on esimerkiksi semmoinen asia, mistä tuntuu, että aika monella on mennyt silleen, että ai jaa, no nyt mä alan ehkä... Joo, ja tähän nyt nopea vinkki kaikille, eli siis mitään ihan hirveän tasapaksua musaa ei kannata. Siis niitä näkee ottaa edelleen aivan liikaa. Joo, eli sanotaan, että jos sun niinku taiteellinen näkemys on se, että sulla on ihana joku pientä semmoista ihmeellistä koneellista pientä niinku musiikkia, joo, säästä ne sinne niinku arkkisoihin. Joo. Koska tässä vaaditaan just nimenomaan semmoista, mitä jos joku katsoo nyt mun noita esityksiä, niin siellä on aina se sama resepti. Se alkaa aika hitaasti, se lähtee, nousee ja tum, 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 tum. Se vaatii isoja. Eli siellä tulee semmoinen niinku tosi iso kontrasti. Joo. Ja se toimii aina. Niin, ja mä tykkään myös semmoisista biiseistä. Mä tiedän myös, että MM-kisoissa tuomarit tykkää semmoisista biiseistä. Ja mä oon puhunut niistä aikaisemmin. Aina. Suomalaisilla on ihan liian semmoinen niinku jotenkin... Joo, et pitää vähän niinku tuoda oikeesti niinku esiin sitä niivalla. Ihan niin, sikana. Kyllä, niin, kyllä. Näin. Ja sitten taas samalla tavalla, jos tuo dynaamisuus on terminä vähän semmoinen, mitä ei varmasti moni ole ymmärtänyt, niin myös se, mitä intensiteetti sitten tarkoittaa tässä kohtaa. Kun aika moni on ajatellut, että se tarkoittaa sitä esiintymisen, eläytymisen esityksen. No niin, niin, joo, ei. Mutta tässä puhutaan siis nyt siitä esityksen niin kuin fyysisestä intensiteetistä, eli rankkuudesta. Eli jos sulla on semmoinen esitys, missä on hirveästi dynaamisia liikkeitä ja tapahtuu, niin silloinhan se on niin kuin fyysisesti intensiivinen. Just näin. Ja sitten taas, jos sulla on semmoinen esitys, joka on tosi rauhallinen, ja niin kuin oli puhe, mä muistan, kenen esityksen kohdassa sanoitkin sitä, että kun pahimmillaan 7 sekuntia niin kuin liikkeet pysy paikalla, niin sehän laskee sitä esityksen niistä fyysistä intensiteettiä. Joo, okei. Eli nämä on... No kyllä, nämä tässä alkaa aukeaa, kun vähän käy läpi. Mutta just, että mä itse en kanssa, kun mä ekan kerran tämän lapun sain kouraan, niin mä olin silleen, mitä ihmettä. Joo. Et aika paljon on joutunut niinku lukemaan ennen kuin on tajunnut, että mistä ne pisteet sit oikeasti kyllä, koostuu. Kyllä. Joo, no mutta tämä toivottavasti avasi minulle. Ehkä myös niin. Joo. Mutta sitten just, että sä kysyt just kisan jälkeen sitä, että et miten ne niinku pisteerot tavallaan kahden hyvinkin erilaisen esityksen välillä voi olla niinku oikeastaan aika pienet. Joo. Niin ehkä just sit sen takia, että kun eihän se esityksen taiteellisuus vaikuta kuin muutamaan hassuun kohtaan. Ja sitten lopuissa oikeastaan arvostellaan niin pieniä nyansseja ja niissä ne esitykset ehkä onkin sit ollut aika tasossa. Just näin. Joo. Joo. No tää selventää kyllä. Että näin. Ei ole helppo. Henkilökohtaisesti mun mielestä taiteellinen tuomarointi on kaikista ahdistavin. Mä en tykkää sitä ollenkaan. Joudun sitä nyt EM-kisoissa sitten harjoittelemaan ensimmäistä kertaa tuolla niin ulkomailla. Että toivottavasti sen jälkeen se on mullekin sitten vähän helpompi. Mutta niin kuin varmasti kaikista niin kuin eniten keskustelua aiheuttava. Kyllä. Ja voisin ajatella, että vaikeeta on, kun just tuossa viikonloppuna katsottiin myös noita Arnold's Classic Pan American kisoja. Niin esimerkiksi voittaja Victoria Rame. Joo. Niin siinä on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että kun lähdetään jotain taiteellisuutta sellaisesta niin kuin katsomaan, siellä on eleet, siellä on ilmeet, siellä on sambaa, siellä on kaiken näköistä. Mutta sitten loppujen lopuksi, että onko se vaan vähän semmoista niin kuin
kun sä pistät sen suomalaisen, jolla on niinku vaikea ilmehtiä, mutta sit sä laitat sen eteläamerikkalaisen, jolla on helppo ilmehtiä, niin. Mutta ei sekään ihan loppujen lopuksi sitä taiteellisuutta, tiedätkö se, niin kun, että se, että sulla on musiikkina maailman kovin Hans Zimmerin joku biisi, mutta pystyt sä niinku allekirjoittaa sit sen biisin? Ja mun mielestä ehkä myös se, että pystyt sä tuomaan siihen jotain uutta näkökulmaa. Niin. Se on ehkä se tärkein. Just se, että vaikka no Victoria Rame on tosiaan niin kuin maailmantasolla aika paljon. Italialaiset tykkää hänestä tosi paljon jostain syystä. Joo, heidän kaikissa tuomarikoulutuksissa on aina Victoria Ramen pätkiä. Joo. Niin tota, hän on hyvä, en mä sitä sano, mutta mä en tiedä, että tuoko hän niinku tavallaan hirveästi uutta. Aivan. No ne, jotenkin ne originaaliset transitiot puuttuu mun mielestä sieltä niin kokonaan. Sitten semmonen just sen, jos puhutaan vaikka semmosesta nyt tästä esityksestä, minkä hän veti siellä kisoissa, niin siinä on esimerkiksi just se balanced choreography, niin siinä on vaikeuksia mun mielestä. Joo. Sieltä tulee kaikki temput, mitä hän niinku osaa, ja mä oon niinku jotenkin hukassa siitä alusta loppuun. Joo. Mä mietin, mulle tulee sen jälkeen sellaisen esityksen jälkeen, mä oon siellä, että mä en tiedä nyt, että mitä mun pitäisi miettiä. Mm, vaikka on ollut, tiedätkö, ihan sambakarnevaalit käynnissä ja kaikki. Ehkä se on just se, että kauheasti kaikkea. Niin, tarvitsis kaikki mä niinku tartun, mihin mä tartun niin, sieltä. Niin, niin. Se on sitten taas se toinen ääripää, niin, että miten näitä sitten. Ja sekin, että kuka voi sanoa, että mikä on niinku originaalia. No se riippuu taas se, että paljon sä oot kisoi kiertänyt ja paljon sä oot nähnyt. Kyllä mäkin oon siellä tuomarikoodissa nyt viimeksi viikonloppuna, niin kun mä saan tuomareilta tämän pistetaulukon aina ja mä katon nopeasti ne pisteet läpi, niin kyllä mäkin joudun siellä olemaan välillä vähän silleen, että oliks tää nyt sun mielestä. Niin kuin. Mutta en mä niin kuin koe, että siinäkään kohtaa mä voisin niin kuin mennä omalla mielipiteelläni jyräämään ja sanomaan toiselle, että no ei toi nyt kyllä vaan ollut. Niin, aivan. Mutta et vaikka me kuinka väitetään, että se on niin kuin objektiivista, niin varsinkin tässä, no, niin totta kai se oma historia se vaikuttaa. Totta kai, niin, kyllä. Ainahan se on näin. Aletaanko katsoa videoita? Katsotaan. Eli meillä on YouTubesta toimijana, pistetään streamia päälle. Paul Ranking on siis kuvannut kaikki suoritukset ja löytyy ihana Paul Ranking. Löytyy heidän YouTube kanavalta toi soittolista, mitä mekin katsotaan. Ja ollaan kilpailijoilta saatu myös lupa julkaista heidän pakolliset liikkeet teille. Eli tehän ette katsojat normaalisti tiedä, mitä kilpailijat on ilmoittaneet. Niitä voi olla vaikea arvioida, niin meillä on nyt listat, mistä me nähdään, mitä he on ilmoittanut. Ja me aiotaan törkeästi puhua videon päälle ja heittää kommentteja koko aika, kun siltä tuntuu. Eli jos haluat nauttia esityksestä, niin katso ilman tätä selostusta. Onko Sanni erämies? Eli me otetaan naisten kolme parasta tähän nyt ensimmäisenä, jotka on saanut siis jatkopaikan tuonne kansainväliseen kisajoukkueeseen. Ja näiden kolmen jälkeen Oona on luvannut sitten nostaa tuolta muutamia häntä kiinnostaneita esityksiä. Eli vähän tämmöisiä yllättäjiä niin sanotusti. Mutta Sanni erämies siis ensimmäisenä. Naisten sarjan kolmas. Isommaksi se ruutu saadaan? Totta kai me saadaan. No niin. Vähän hiljempaa. Oli yksi mun ennakkosuosikkeja on Piu Pekarin kanssa aika samanlainen. Hän on tehnyt paljon yhdessä. Kyllä. Hän on vähän niin kuin tarttunut. Joo, se mitä mä tykkäsin kokonaisuudessa tässä, niin oli, sanoisinko, että kaikista suurimmat polvet ja nilkat. Joo. Elikkä tämmönen on minun makuuni tietenkin, jotenkin. Ja perusjutuista puhutaan. On, ja tosi innovatiivinen tekijä on myös. On, mikä on, ehdottomasti. Ja sen takia sekä Piu että Sanni pärjää hyvin, että he tekee niin omaperäisiä juttuja. Kyllä. Siellä, tosta on varmasti tullut tekninen vähennys ja tossa on kans vähän haparointia. No tässä oli selkeä. Joo, tässä on huono kulma, eli tästä on tullut ainakin -3 pistettä, mikä on tämmöisissä kisoissa iso juttu. Niin just. Joo, eli Iron X:stä puhuttiin. Joo. Harmillinen virhe, koska voisi olla vaan vähän ylempänä, niin näin se olisi varmasti ollut siinä. Ja sit varsinkin se huono kulman virhe, se on -2 pistettä, on ihan suunnaton vähennys. Aivan. Joo. No Sannihan on siis ihan selkeästi niinku tulossa haastamaan niinku koko Suomea. Tässä oli myös seuraava harmillinen virhe, eli tämä, mikä Marzetti Bensonin nimellä menee, niin siinä liike meni nollaksi, koska siinä oli se yläjalka siellä tangossa. Eli jälleen kerran niinku hölmö virhe. Mä tiedän, että Sanni osaa sen liikkeen. Joo. Mä tykkään erityisesti Sannin ilmeestä. Sama. Mä tykkään tästä niinku Sannin esittelyssäkin luki, että hän tulee aina täysillä messiin. Mm. Kilpailee ainoastaan voitosta. Mä tykkään tästä niin kuin Sannin meiningistä tosi paljon. Mun mielestä Sannilla on ihan loistava tulevaisuus.
Tossa oli aivan mielettömän makee transitio. En tiedä yhtään mitä tapahtui. Se oli vähän toi, ennen Jade, siis joku tämmönen chopstick-tyyppinen ratkaisu. Jadesta extreme-versio, eli suoritti pakollisen liikkeen vaikeammin kuin olisi ollut pakko. Tai pelinen tuomari on juuri antanut siitä isoja pojoja. Okay. Tää on mennyt varmaan nollaksi, koska ei ollut 2 sekuntia ja jäi noin pystyyn toi Jaden eri versio. Niin harmillista jälleen kerran. Joo. Ei, itse asiassa on saanut pisteet huijaan. Tuomarin kulmasta on näyttänyt erilaiselta. Siinä oli huono transitio kertaa 2, taas tuli pari miinuspistettä. Nilkkavähennyksiä en kyllä koe, että olisi vielä tullut vissiin, onko yhtään. Silleen on kyllä vahvasti. Ihan sellaista ehkä pehmeyttä muutamassa, mutta eipä silleen, että näkee, että voimistelu on. Taustaa on, mutta ei sellaista voimistelu, sellaista maneerimaisuutta, niin vaan että semmoista, mikä oikeasti niin kuin... Tää mun mielestä vähän, no olisin halunnut ehkä nähdä vähän ärhäkämpää pyörimistä, että jäi vähän, vähän tommosiksi toi tuulippi. Musiikki ei oo mun henkilökohtainen suosikki, tää on taas niitä tosi tasaisia vetoja mun mielestä niin musiikillisesti. Että ehkä niinku, jos tästä biisistä tykkää, mun mielestä tää biisi toimii sinänsä, mut sitten olisi pitänyt miksata jotenkin tosi, niinku, että tää loppu olisi huipentunut niin, johonkin. Niin, tästä puuttuu se semmonen niin. Suuri. Et vähän semmonen vielä se. Musiikin käyttö hyvää, oikein kiva, ihanat kontrastit tulee. Joo. Tosta ilmeisesti mä tykkään niinku äärettömän paljon. Joo, ja niinku mäkin siellä itse asiassa niinku just tuossa esittelyssä kirjoittelin sitä, että tota, et kun Piu ja Sanni on hirveän samanlaiset, niin mun mielestä Sanni nimenomaan sille niinku ilmeellään, kyllä. Ehkä niinku tästä vaksikosta. Tossa oli kiva. Lähti niinku istualteen toi takaperin silta kaato. Mä mietin koko ajan, että onko se mahdollista. Pystynkö mä lähteä niinku istualteen seuraavaksi? Joo. Siellä tulee vähän nilkkapolvi vähän. Ja nyt ehkä alkaa näkyä pieni väsymys. Joo, on ihan samaa mieltä. Eli ennen marsettisplittiä alkaa vähän polvet ja nilkat kärsimään. Ei nyt pahasti. Ei pahasti, mutta näkyy vaan se, että sanotaan... Ei niin vahva enää. Niin. Ja nilkka vähän yksi ja tässä... Joo. Ihan hauska toi idea, että alku ja loppu samassa, on. Mutta toteutus olisi ollut vielä aavistuksen. Ja lopetus itse asiassa oli vielä ihan aavistuksen myöhässä, hän lopetti niin kuin puoli. Eli periaatteessa sieltä olisi tuomarit voinut antaa myös lopetusvähennystä. Eivät muistaakseni antaneet, mutta riski olisi ollut. Niin just. Eli katsojillekin siis tiedoksi, että tuomarithan ei arvostele mitään, mikä tapahtuu ennen tai musiikin jälkeen. Eli jos kilpailija esimerkiksi mokailee vikat liikkeensä ja ajattelee, että hän tekee koreografian sieltä loppuun, niin ei kannata, ei kiinnosta. Kiva. Alright. Seuraava. Seuraava oli kakkonen piupekari. Katsotaan vaikka sitten kolmen jälkeen vähän tämmöstä niin yleistä keskustelua. Piu ja Annika välillähän oli siis, oliko 2 pisteen siis ero se, että kumpi sitten lopulta voitti. Voidaan kohta vähän spekuloida, mitä siellä niin oli ja miksi. Mä tykkään asusta näin alkuun. Kiva nähdä taas tällainen beige. Vähän on jostain saatu inspiraatiota kenties. No niitä näkee aika paljon nykyään, mutta siis mä tykkään... Tää oli ihan mieletön tää ensimmäinen. Se toimii ja Pii osaa sen tosi hyvin. Kyllä. Ja tota... Mut mä tykkään tästä niinku tällaista overall beige niinku meiningistä. Tossa on hyvä. Slippi, siellä on tullut taas miinuspistettä. Piulla on aika mä sanoisin, aika intensiteettinen toi niinku ilme. Niinku siellä on, mä en ole nähnyt ennen tämmöstä näin vahvaa katsetta, mikä on ja mun mielestä tosi. Ja nyt hän otti jo vähän katsekontaa. Aikaisemmin se on mun mielestä vähän haitannut häntä. Niin. Että hän on vaikuttanut tosi kylmältä. Nyt oli parempi. Siinä on niinku todella oikean näköinen flying K. On mun mielestä niin suora kuin ollaan ja voi toteuttaa kirjamme K. Huono poistuminen, mutta joo, paljon. Ja näistä poistumisista me vielä puhutaan. Ja tota, toi oli vähän hassu. Niin. Tästä muuten tohon ensimmäinen Aisha, minkä hän teki, joo. Aivan loistava sielläkin, huono poistuminen jälleen, joo. Niin tota, oli tuomareiden kanssa puhetta, että kun hän oli ilmoittanut tekemänsä aerial handspringin, ja sit lähti lattialta, ja tuomarit oli silleen hetkinen. Mutta hän tosiaan potkasi tangosta vauhtia. Aivan. Mutta sanotaan näin, että en suosittele kenellekään tommosta, koska se tilanne menee niin nopeasti. Ja meilläkin 2-3 tuomarista sanoi, että he ei hyväksynyt sitä, kunnes 3 oli silleen, että kun hän potkasi tangosta vauhtia, niin se on aerial. Eli siinä on riski, että tuomarit ei huomaa tätä. Just näin. Hyvä veto sit, kun onnistuu, mutta olisi voinut käydä huonostikin. Aivan. Epäsiisti meno. Joo. Tässä myös mun mielestä linjat on jotenkin tosi hassu. Mä ymmärrän, niin mitä hän hakee. Jalat kattoo niin. Alas. Mä ymmärrän, se on variaatio, mutta ei henkilökohtainen suosikki mullakaan. Jep.
Mites tässä nyt sitten ajatellaan, että okei, Nilkasta ei siis voi ottaa, koska ei, Nilka on pakollinen. Joo, eli Sailorista puhutaan, joo, ei tule Nilka vähemmistä, mutta siellä se tosiaan vähän Nilkat löysät tässä välissä. Joo. Toi on vaikea, koska tuomareiden täytyy sitten vaan tietää ne liikkeet, joissa ne Nilkat on niinku pakolliset. Aivan, joo. Tää oli semmonen niinku, että... Hyvä tanssisarja. Tästä mä tykkäsin, tää toimi. Tää voisi olla vieläkin vahvempi. Joo, mun mielestä paljon. Tässä, kun siinä on niin noin aksentit, noi aksentit niin. Viisi niin kuin antaa lupaa paljon. Joo, että se olisi voinut olla vielä vähän kovempi. Kyllä, kyllä. Ja pakko myöntää, että täällä oli livenä niin kuin vielä mun mielestä parempi. Videot on aina vähän jättää kylmäksi. Tossa musta tuntuu, että siinä, mä en tiedä tuliko hänelle kiire, mutta jotenkin tää tanssisarjan jälkeinen staattiselta on tehty pätkä, niin ei oo ihan yhtä niin viimeistelty kuin aloitus. Aivan. Jotain siinä niin kuin vähän käy. Ja taas näitä mielettömiä transitioita. Mä en ymmärrä, mitä siellä tapahtuu. Näyttää joo, niin on kivan näköiset. On taas kerran niin kuin helppoja transitioita, niin, mutta tosi originelle ja tosi kivan näköisen. Niin kuin hyvin sopii tähän tasapainoon. Että, kiitos tietenkin PoeRankingille, että laatu on näin HD, niin, mutta on aika armoton. Armoton, koska me nähdään todella niin kuin jokainen virhe. Taas Nilkka vähennystä. No kiipeämiset on kyllä paha. Ihmisten pitäisi sitä reenata paljon. Kyllä. Siinä pikkasen, siis siinä oli hyvä spinnisarja, mutta nyt pikkasen kärsi toteutus. Tässä oli mun mielestä kiva lopetus tää Bird of Paradise. Ja todella hyvä meno sinne. Oli. Siinä ei ollut niin kuin mitään moittimista. Muistaakseni Mario Grampi on ainakin joskus Facebookissa sanonut, että hän ei esitä Bird of Paradisea ollenkaan kisoissa, koska hän ei pääse sinne nätisti. Niin, just näin. Ja tässä piihupeperi näytti, oli mitä todella, se on. Niin, se oli niin kuin 1-2 kiinni ja mentiin jo. Ja mä tykkäsin tästä lopetuksesta. Oli, tää oli tosi, mä tykkäsin. Mun mielestä tää oli niin kuin semmonen kiva, pieni, lumoava loppu. Ja kiva toi toisto. Joo, ja sanotaanko vielä myös tämmönen, niin kuin, että niin kuin, tommosena ei teknisenä, mutta niin kuin, niin kuin järkiveto myös, koska tossa sä et voi mokata, sä et voi olla myöhässä, sä et voi olla liian aikaisessa sun lopetuksesta. Aivan, eli se on niin, siinä niin, mielessä fiksu. Taktinen kyllä, veto. Kyllä, niin, kyllä, se toimii. Piu sai kaikki pakolliset liikkeensä, elikkä... Mä ihan väärin muista. Tarkistetaan nyt vielä. Kyllä, OK:ta lukee joka listassa. No lukeekin täällä omissa muistoissa. Loppua kohden ehkä liian raskas kysymysmerkki. Pientä väsymistä vielä havaittavissa. Aivan. Mutta Piu ja Annika oli siis... ainoat, jotka sai molemmat tai kaikki pakolliset liikkeensä, Annika sai myös kaikki bonuksensa, eli he on sieltä saanut tosi kovat liikkeet tai piste pakollisista liikkeistä nimenomaan. Hyvä. Hyvää valmennusta ja silleen. Niin. No katsotaas, tässä olisi sitten voittaja tämän vuoden Suomen mestari. Annika lähti kisaa aika riskivedolla ja joku yksi pyörivä liike, eli siinä on, jos ei onnistu, niin iso mahis mokata. Mun mielestä aika erilainen aloitus Annikalta kuin aikaisemmin. Et nämä voimaliikkeethän on Annikan ne on niinku niin. Ykkösjuttu, ja mä sanoisin, että ne on jo niin vahvoja, että melkein niinku jännällä tavalla niin kuin jopa taiteellisiin pisteihin päästään niin kuin jopa näissä voimaliikkeissä, koska se on jotenkin niin maagisen illuusio, niin kuin, että miten ne nousee niin hyvin, että harva voi sanoa, että voimaliikkeellä päästään niin kuin taiteellisiin. Ja Annika tekee sama Vensonin, minkä Tiu teki, ja sitten jos joku haluaa nyt katsoa, mikä on ero hyvin ja ei niin hyvin onnistunut Vensonin välillä, niin näistä videoista voi vähän vertailla. Eli siinä oli toi kolmen pakollisen aloitus. Ja... sitten lähdetään ekaa staattiseen spinniin. Annikalla on myös tää niinku vauhti staattisiin liikkeisiin todella kova. Siinä jää vähän huono kulma, on ollut, että sieltä on tullut vähennys. Siinä on yhtä hyvä kuin Piiun kans toi. Nilkka todella huono. Siellä oli joo. Totta. Tää oli hauska, tää tönäsy pois tangosta. Yllätyvän hyvin liukuu tuolla alasmatolla tuolla. Totta. Tää lattiasarja, mikä tässä selällään tuli, niin henkilökohtaisesti ei ollut ehkä meikäläisen suurin suosikki. Siinä olisi, no en voisi, ehkä voin olla jotain muutakin. Vähän omituinen ehkä. Jatkoa staattisella. Sitten tuli lähtö tuohon Fongiin, joka oli siis Annikalle ihan uusi liike. Tässä niinku muutaman kuukauden ajalla treenattu. Se niinku jännitti tietenkin, kun se on aika keskellä tätä sarjaa. Mut hyvin meni ja hieno hyvä lopetus. Siellä
Jälleen kerran on varmaan tekninen tuomari antanut vähän vähennystä, kun lähtee tolleen takaviistoluistusliike. Hartiaseisonnasta lattiasarjaa, jos on ihan väärin muista. Tykkää jaloista, oli haettanut myös hyvää niin kuin persoonallisuutta näinkin niin kuin tuttuihin juttuihin. No näin me voidaan sitten puhua vielä näin lattian akrobaattisista liikkeistä, joissa on kai kaikilla vähän sormisuussa, että mitäs niistä tulee ja mitä kannattaa tehdä. Ja... Musta tuntuu, että Annikalla oli jotenkin vähän tommonen niinku kärsivä ilme jopa, niinku, että mä en oikein tiedä, mitä niinku tunnelmaa hän lähti niinku suorituksessa hakemaan, mutta tota, aika... Että hän niinku taiteellisessa pisteessä hän nimenomaan niinku tulkinnassa on hävinnyt Piulle. Piuhan sai paljon, niinku, tai paljon, aivan. Mutta sai korkeammat. Piulta melkein 5 pistettä korkeammat taiteelliset pisteet. Jaa. Superhyvä chopstick. Vähän lujuukuu, mä en tiedä. Osa teknisistä tuomarista varmaan antanut tuostakin liukumisesta niin vähennyksen. On tarkoituksellinen se liukuminen, niin, mutta tässä on hyvä esimerkki, että mitä sitten ei kannata tehdä, jos ei se näytä siltä, niin, että onko näin. Se tarkoituksellinen vai ei. Niin. Yksi kun tuomarista kysyi multa, että voiko hän antaa siitä, ja mä sanoin, että se on ihan sun omasta päätöksestä. Ai, jos ei se näytä siltä, niin, että siihen kuuluu, niin, niin ei tietenkään. Näin justiinsa. No, chopstick on jälleen kerran kanssa tommonen vähän, että sinne on hankala mennä hyvin. Kyllä, toikin se on ihan totta. Hilkulla sieltä on saattanut tulla vähennys poistumisesta samaa vähän tommonen. Jep. Nyt alkaa sit näkyy sit tää vakio, että kun sä teet pitkää komboa, niin, niin se tanko taas alkaa pysähdellä, mikä on tietenkin inhottavaa. Toivois, että tanko pyöris. Mut sai kumminkin vielä pelastettua silleen, että edes vähän pyöri loppuun. Kyllä. Ja vähän tämmönen sama henkinen kuin Piu sitten lopetus. Mut mun mielestä tää lopetus ei ollut ihan yhtä onnistunut. Niin. Mutta tota, mitäs mä oon täältä nopeasti tilastetta meidän pistotaulukon läpi, että mikä se oli se sitten ero näillä tota... Kun pienillä eroillahan me mentiin sitten lopulta ihan, mä heitin lattialle sen paperipinon. Oli näistä puhe, eli tosiaan... Annika Alanko, taiteelliset pisteet 39, Piu, taiteelliset pisteet 43,8 eli melkein 44, Execution, Annika Alanko 59, Piu Pekari 57, pakolliset liikkeet, Annika Alanko 11,3 ja Piu Pekari 10,9. Niin just, no se selittää kyllä, että siis mä oon itse siis valmentanut Annikaa ja auttanut tässä, että vedossa ja totta kai tällaisissa kisoissa, kun Annikan tavoitteena kumminkin oli voitto, niin totta kai sieltä yritettiin tehdä niin cleani ja semmoinen taktikoitu veto. Mutta ehkä tässä nyt näkyy myös vähän sellainen, että Annika ei ole ehkä itse vaikuttanut sarjaansa niin paljon, mitä olisin voinut, jolloin se olisi ollut ehkä niin kuin se ilmekin olisi löytynyt siitä paremmin. Niin. Jos vertaa Annikan vetoa vaikka viime SM-meihin, jossa hän on vaan, niin kuin, vaan katsonut sitä kokonaisuutta, mutta hän on itse sen niin kuin enemmän korjoinut, niin tässä ehkä näkyy enemmänkin se, että siellä oli vähän jonkun muun suori käden jälkeen. Nyt tässä on vaan niin kuin suoritus. Niin. Ja silloin viimeksi se SM-veto oli mun mielestä niin kuin Annika on tosi hyvä, se oli tosi... niin kuin, jotenkin se oli tosi tasapainoinen. Se oli ihan Annikan näköinen. Se oli Annikan näköinen. Niin. Ja nyt tässä oli paljon hyviä juttuja ja uusia juttuja, mitä en ole Annikalta aikaisemmin nähnyt. Aivan. Mutta sitten just se, että paljonko se sitten söi sieltä niin kuin muistui. Kyllä. Ja kun me alettiin tätä treenaamaan, niin tämä oli Annikalle niin kuin todella raskas. Se oli niin kuin aivan jäätävän raskas. Ja mietittiin koko ajan, että koska pitää niin kuin linjata alaspäin. Mm. Että ne Annikan niin kuin signature deadliftit jouduttiin ottaa sieltä pois, koska kaikkien fongien ja kaikkien noiden jälkeen ei yksinkertaisesti se niin kuin, ei, jopa Annikan hartioilla ei enää noussut. Joo, kyllä. Toki MMS nousee. Paras aine. mutta tämä oli taktikoitu silleen, että sinne voittoon niin sanotusti on kaikista parhaimmat mahdollisuudet. Kannatti. Ja että sitä on niinku enemmän pääpointtina ollut se, että kaikki mitä tehdään on vaan niin puhdasta kuin mahdollista. Ja Annika sai parhaat niin kun suorituspisteet ja täydet pakolliset. Elikkä, ja niin kuin mä aikaisemmin kirjoittelin edellisen Helsinki-korsinen jälkeen, niin yleensä se menee niin, että se, joka saa korkeimmat E-pisteet, niin se voittaa. Just näin. Pääsääntöisesti aina. Poikkeuksia toki on. Ja niin kävi tälläkin kertaa. Joo. Et se 5 pisteen ero taiteellisissa, niin kyllä
kyllä mä tykkään itse henkilökohtaisesti todella paljon niinku just Piun niinku tempuista ja siitä miten hän niinku rakentaa koreon ja esimerkiksi Annikaan verrattuna, niin kyllä mä tykkään hänen koreografiastaan enemmän. Joo. Mutta sitten just, että jos lähdetään niinku katsoa kohta kohdalta, aivan asioita, ei niinku niin pystytä, vähän niinku makuasioilla ei niin, voida niin, siitä päteä niin, tuolla. Niin, just näin. Aivan. Joo, ei kyllä mun on pakko myöntää, että mä olin niin, siellä täällä nähnyt tota Piun koreoa. Ja nyt se oli niinku katsomosta katsottuna, nyt kun mä katson sen videolta, niin okei, nyt mä alan ymmärtää E-pisteitä paremmin, että kyllähän sieltä niitä on niinku repeillyt pois, mutta että Annikallahan oli niinku loppuun asti paljon vahvemmin. Oli nyt kun mä katson tätä uudestaan videolta. Niin, oli muutamia, mutta ei semmosia niin paljon niitä ihan selkeästi huonoja kulmia ja isoja lipsahduksia. Kyllä. Ja ne on... Joo, se on totta, että Pekariot lähti kyllä nyt paljon niistä poistumisista niin, ja menoista. Kyllä. Siellä oli paljon. Ja se on -1 jokainen transitio. No niin. Ja se on aika paljon. Loppuun asti näinpä kaikki. Joo, ja mun on pakko myöntää vielä, kun sanotaan tuosta Sannista, eli kolmassia, niin siellä oli hirveästi yksittäisiä liikkeitä. Joo. Siellä tuli liike, ja sitten sieltä tultiin pois. Että niinku tää just, että sun pitää saada nidottua flow, niin koko juttu yhteen. Että niinku. Ja se on raskasta myöskin. Kyllä. Et yksittäistä liikkeen tekeminen on toki paljon helpompaa, paljon kevyempää. Se pystyy paljon helpommin viimeistelee se juttu. Kyllä. Aivan. Joo. Mutta että tässä niinku top kolmikosta, niin kuka tahansa pärjäisi finaaliin asti MM-kisoissa, kyllä mä luulen. Jos vaan lähtisi oikeasti niinku asettaa tavoitteet korkealle, tosi kovaa treeniä vaan, ja miettii hirveän fiksusti sen, niin, että niin, varsinkin mitä nämä taiteelliset, niin taktikointi lukee jokaisen kohdalla läpi ja katsoo, pitää huolen, että se on niin, niin selkeä tuomarille, että hän antaa siitä varmasti sen nelosen tai mieluummin sen vitosen. Kyllä, just näin. Ei jätä niin sanotusti sen varaan, että onko vai ei. Just näin. Niin kuin pakollisista liikkeistäkin aina kisan jälkeen on spekulaatio, että sieltä tulee aina joku sanomaan, että kun videolla se oli suorassa, niin miten tuomarit ei antanut. Aivan, se täytyy muistaa, että se tulee tuomarille, niin kuin, se on alle 3 sekuntia ja meillä ei ole videotarkistusta. Aivan, niin, se on totta. Se on ymmärrettävä. Kaikki on tehtävä niin, niin selkeästi, että siinä ei jää niin semmoista epävarmuutta. Kyllä. Joo, no mutta tässä on meidän top kolmikko. Ja mä sanoisin, että ihan ehkä niinku semmoinen niinku järjestys sit kuitenkin, mitä niinku lopulta voi niinku. Kyllä. Että antaa osviittaa siitä, mitä haetaan. Niin, kyllä. Ja mä luulen, että varmasti oli niinku ehkä jopa tiukempi arvostelu kuin MM:ssä. Mä luulen, että saa niinku niin, kansainvälisissä kisoissa niin, jopa pikkasen korkeammat pisteet, mikä on niinku mukava. Hyvä, niin. Näinpä. Ja ihan overall niinku mun mielestä tosi kova, hyvä meininki siinä, että paljon, että minkä näköinen on Suomen niinku top kolmikko tässä. Että toi on niinku todella kova meininki. Ketäs me olisi seuraavana? Niin, sä mainitsit muutamia esityksiä naisista, joita sä halusit vielä katsoa. Ketäs kaikki sulla oli listalla? No jos me otetaan ihan ekana toi miesten voittaja. Hunka. Nyt sit kumminkin. Otetaas miehet, kyllä. Elikkä Henri Heikin Heimo, toivottavasti saataisiin ensi vuonna lisää miehiä. On jo samaa mieltä. Tosi kiva. Mä muistaakseni otin Henrin lapunkin tähän jo, mä olin hukannut sen. Kukaan se on täällä? Tossa. Tossa on lampukin myös. Mitäs täällä? Henrillä pari mukaa pakollisissa liikkeissä, mutta suurimman osansa, ja täällä on esimerkiksi yksi liike. Henrille terveisiä, kun Henri siellä Facebookissa kommentoi, että kun valokuvassa näyttää ihan suoralta, mutta tuomarit ei ole antanut, niin katsotaan. Näin on valitettavasti arvostelutilanteessa käynyt. Henri on aika tunnettu isoista dynaamisista liikkeistä, mistä hän tykkää. On itsekin sanonut, että ne on niin kuin se hänen juttu. Mun mielestä karsintaveto oli parempi. Joo, mä en itseasiassa karsintavetoa nähnyt, mutta sen vaan niin kuin Henrille terveisiä, että näkyy kova työ. Mm-hmm. Näkyy todella kova parannus. Mun mielestä jos joku on niin kuin eniten tosissaan kehityksestään ja tavoitteistaan, niin tässä on niin kuin se henkilö. Et tässä on niin kuin nähty niin helvetisti vaivaa niiden linjojen korjaamiseen. Ja tanssisarjat, lattipätkät, siis kaikki. Kyllä. Kaikki. Että Henri on niinku todella ottanut tämän niinku meiningin tosissaan. Kyllä, ja niinku mä sanoin, että Henri
jos ja kun päättää kansainvälisiin kisoihin lähteä, niin aivan varmasti on top 10. Kyllä. Ihan heittämällä. Se on varma. Että, ja tässä ei ole niin sanotusti, että vaan että haluaisi olla parempi ja itkisi sitä, että se ei tapahdu, vaan oikeasti tekee konkreettisia. Ja ainoa, joka myös pyöritti tankoja niin kuin todella. Joo, joo. Siinä se nyt vähän nähdään, että on se vähän alaviistainen varsinkin tuossa no, alussa. No, noi liikkeet kyllä rankkoja. Oh. Mun mielestä semmonen niinku overall linjat on parantunut aivan on niinku dramaattisesti siihen, mitä ollaan nähty vuosi sitten tai siitä vähän eteenpäin. Että onnittelut siitä. Hyvä katsekontakti. Että, no nää kävelyt. Tässä on nyt kokonainen kävely taaksepäin ja muistan, että tässä vielä tulee toinen joo, suora kävely. Joo, ja hän käveli jo kerran tonne. Joo. Lavan käyttö kävelemällä ehkä vähän. Se on. Ja aika riski. Joo, ja hänen ryhti ei ole siinä paras mahdollinen. Se on jännä, miten se kävellessä pikkasen jotenkin. Kyllä. No se on varmasti, jos niin. Se niinku tanssipohjaa on, niin. Niin itsekin voi myöntää, että vaikein osa koko sarjassa on kävely. Ja siellä muuten olkanoususta tullut hölmövähennys, kun mä oon kyllä videolta kyllä kieltämättä oon vähän samaa mieltä, että jännä, ettei tosta pakollisesta oo saanut, mutta tietysti kun video kuvataan aina vähän eri kulmasta ja tuo on ollut pikkasen alempana, niin se harmillisesti tuomaritilanteessa se on nyt sitten mennyt näin. Mutta olkanousukin oli siis jäänyt toi, minkä hän esitti tuolla staattisella tangolla aikaisemmin, niin jäänyt nollaksi sen takia, että hän on ilmoittanut tekevänsä olkanousun suorin jaloin, ja silloin ne tuomarit ei katsota ollenkaan hyvällä sitä, jos ne polvet on vähänkään koukussa. Aivan. Et aika monella kilpailulla kävi sama. Tässä taisi olla hänen akrobaattinen elementti, mistä tuli todella huono pisteet. Et Henrille terveisiä, että kannattaa se kärvenpyörä ehkä reenata sinne koreografiaan, niin se nostaisi heti yhdellä tai kahdella pojolla. Elikkä tuli kuperkeikko. Joo, ja sitten kun siinä ei edes ollut sitä käsillä seisontaa oikein, niin käsilikuperkeikkaa hän on varmaan lähtenyt hakemaan, luulen. Niin just. Vahva flippi. Niin kuin Oulussa oli pienempi lava ja yleisö ehkä vähän lähempänä, niin musta tuntuu, että siellä jotenkin hänen niin kuin suorittaminen niin oli niin kuin tunteellisempaa. Tässä jotenkin aivan. Ei, koska joo. Siellä oli tosi vaikuttava. Okei. Okay. Mun mielestä muuten tää jää vähän niinku viimeisteltämättömäksi. Tää koreo ei ole mun mielestä mietitty ihan loppuun asti. Et täällä on näitä liikkeitä, täällä on aina poistuminen jotenkin, mut sit on niinku jää jotain siitä keskeltä niinku pois kokonaan. Et se on liikaa semmosia taukoja, missä ei tapahdu yhtään mitään. Niin, et se, niinku, se uupuu vähän. No, mutta se oli, mutta teknisesti hän siis ihan älyttömän vahva kilpailija ja tulee varmasti pärjäämään ihan mielettömän hyvin. Joo. Sitten seuraava, otetaan vielä Tintti Mikkonen. Joo, Masters on tämä hetkinen voittaja. Mastersistähän kävi semmoinen jännä tilanne, että kun ruvettiin noita jatkopaikkoja jakamaan, niin tajuttiin, että Mastersista kaikilla on jatkopaikka, koska Tintti Mikkonen on siis plus 50 sarjassa kilpailee tuolla kansainvälisillä kentillä, mitä meillä ei Suomessa ole nyt ollut, niin se tarkoitti sitä, että sieltä myös neljänneksi päässyt Satu Myllymäki sitten hänelle vapautui niin kuin paikka plus 40 sarjassa. No niin. No mut hei, hyvä näin. Niin, ja mitä isompi kisajoukkue saadaan, niin sitä parempi mun mielestä. Ehdottomasti. Sieltä lähdetään Tintin vetoon. Kyllä. Pitäisikö Tintin esityksestä ehkä voisin ennen kuin aletaan katsoa, niin mainita sen verran, että Tintin kanssa eilen illalla oli itse asiassa puhetta, kun kerroin hänelle, että on tulossa tätä haastattelua tekemään, niin hän kertoi mulle paljon esityksestään ja taustastaan ja sen inspiraatiosta. Eli hänellä oli tässä todella suuri tarina ja ajatus taustalla, mikä kuulosti todella hyvältä, kun hän se mulle kertoi, mutta jouduin valitettavasti Tintillekin sanomaan, että mulle tuomarina se ei valitettavasti kyllä siellä kisatilanteessa auennu. Joo. Eli. Ja sitten ehkä muutenkin sanotaan, tässä on niinku ups and downs, se on niinku 50-50 mahdollisuudet, että silloin kun on se sitten pole art-kisa tai pole sport-kisa, niin jos sulla on taustalla joku äärettömän henkilökohtainen iso idea, niin pitää muistaa se, että jos ei sitä pysty itse tuomaan niin kuin lavalle, niin siitä ei kannata lähteä tekemään mitään liian tunteellista vetoa sen takia, että se ei välttämättä aukene kenellekään.
Jos aukenee, niin upeeta, hyvä niin. Mut silloinhan se on superhyvä. Silloinhan se on, mutta se riski pitää ottaa myös, että jos ei se aukene, niin silloin se ei ole vaan siinä tilanteessa tai niillä elementeillä vaan auennut, eikä siitä niinku, ei kannata ihan hirveästi niinku sit syyllistää itseään siitä, että tai tuomareita tai ketään. Niin, niin. Ei, mutta et vähän muistaa sen, että näitä pole art-kisoissa esimerkiksi on ihan äärettömän paljon. Siellä on kuolemantapauksia ja niin kuin mittava selostus siitä, just mitä tässä nyt et vähän niin kuin, että et muistaa sen vaan, että se on niin kuin riski ja se ei tarkoita, että joku ei ymmärtäisi teidän niin kuin henkilökohtaisia kokemuksia tai muita, mutta et, niin, tai arvostaisi sitä, niin, mutta että se ei välttämättä ole aina se. Se voi olla itselle semmoinen niin kuin, tiedätkö, tarina. Mutta sitä ei välttämättä samoilla sanoilla tarvitse niinku tuomareille avata. Kyllä. En puhu siis tintin vedosta tässä vaan yleisesti. Koskee ehkä enemmän niitä poulartikisoja, jotka kyllä, on aika kyllä legendaarisia jopa ne voi olla kyllä joo, välillä elämää suurempia. Kyllä. Ainakin paperilla. No niin. Mutta Tintti siis sanoi, että hänen esimerkiksi sen takia vältteli katsekontaktia yleisöön tässä esityksen alussa, mikä tuomaristossa huomattiin ja ihmeteltiin, että mitä, miksi kukaan tekee näin. Ei valitettavasti ymmärretty, että se oli häneltä niin kuin koreografinen taktinen veto. Just näin. Iso harmi. Siinä oli mun mielestä todella epäsiisti meno tänne ensimmäiseen olkanousuun. Joo, et tässä nyt enemmänkin toi linjaus, että se Peppu on kauhean lähellä ja tuota tankoa. Niin siinä oli pari muutakin muistan, olisiko ollut Olavilla, joo, aivan mielettömän lähellä. Joo. Se lantio sitä tankoa. Yksi on vähän vaarallinen ja kaksi ei ole kauhean niin kuin nätti. Ei, ja elikkä Peppu alas, takareidet hyvään venymys kuntoon. Et näin niin kuin videolta lasiin katsottuna, niin siinä on jopa riski, että se jää se liike saamatta. Even worse. Joo, ja tässä pyörii taas jälleen kerran tosi huonosti. No mun on pakko myöntää, että mitä tää nyt tää musiikki enteilee, niin mun mielestä tää, siis tää pyörivyys, jos tää nyt tästä lähtisi sit kovaa, niin se toimisi kyllä, koska se pyöri hyvin tasaisen hiljaa. No mutta sit se olisi vaatinut vielä sen niinku vastapainon sinne. Tintti on parantanut tanssisarjoja huimasti, mutta vielä toki sitä tanssitekniikkaa, varsinkin näinkin teknisesti vaikeeseen tanssisarjaan, niin saisi kyllä saada lisää. Joo. Mastersien kanssa on tosi hankalia nämä linjaukset, kun tavallaan se koko perusolennus ja ryhti on ehkä vähän semmoinen epäsiisti on huono, niin kuin vähän ruma sana siihen, mutta että siitä tulee herkästi niitä vähän se niin koko ajan. Epäselkeä, niin. Se pitää olla niin kuin, että sitten kun se ollaan pystyssä, niin sitten ollaan pystyssä ja kun ollaan alhaalla, niin sitten ollaan alhaalla. Mutta jos on jotain siltä väliä, että se on vähän kuin joku spagaatin suora linja, että joko se jalka on ihan koukussa tai sitten se on ihan suorana, mutta kaikkea siitä väliltä, joo, niin se on vaikea. Huono alastulo tuolta krusifiksista. Liuutus alas. Tää muuten kehdosta perhoseen pakollinen liike on semmoinen ja huono kulma perhosessa, sieltä on tullut iso vähennys. Joo. Semmoinen, olipa huono siirtymä myös seuraavaan liikkeeseen, mitä en ymmärrä, miksei se pyöri. Kehto on niin helpon tason pyörähdys, että senhän pitäisi pyöriä niin kuin ihan mielettömän hyvin, niin suurimmalla osalla se jää semmoiseksi omituiseksi pusepukseksi. No se on se, että ne ottaa sen vauhdin suoraankin tankoon, joo, jolloin se puristaa, joo, tietenkin se tanko heti kiinni. Eli se kehto pitää hakea, joo, siinä pitää olla pyörähdys. Niin. Ja sit vasta lopussa. Tämä oli mun mielestä erikoinen ratkaisu, miksi tommoseen kulmaan toi spaku. Mä luulen, että siellä on taas se voinut olla parempi niin, kuin täysin niin, siellä on varmaan taas tullut vähennys. Hän on tarkoittanut sen niin varmaan, mutta ei se nyt. Ja kun Tintis näkee, Tinttihän on vahva. Siellä aukeaa jalat ihan selkeästi, niin nyt vähän sanotaan semmoista niinku kovan coachin silmää sinne, joka naputtaa niistä niin sanotusti niistä epäpuhtauksista niinku ihan koko ajan. Niin, koska mahikset on. Tässä oli hieno, erittäin hieno originelli spagus pinnitanga alussa. Se oli oikein hyvä. Nähdään. Mä tiedän, että toi kiipeäminen iltatojennuksessa on hemmetin raskasta, munkin jalkapohja tuotaa siitä hoosiannaa. Mutta kyllä se on mahdollinen. On se todella mahdollinen. Jos nyt katsotaan jotain Janine Butterflyn Forever kiipeys, jossa nilkat on aina ihan suorat, niin se on varmaan vähän niin kuin taas kerran se niin kuin valmentaja, joka katsoo siellä, niin niistä pitää naputtaa niin kauan, että ne on suorat. Ja jälleen kerran tämä on mun mielestä vielä huonompi tämä spinnitanko-osio. No se on totta. Biisissä jo vähän tuommoista, että saisi pyöriä. Sais ja huono kulma jälleen kerran. Aivan. Huonoja kulmia nähtiin tosi paljon kyllä nyt. Se on totta, sen mä huomasin ihan itsekin, että vähän se olisi keho
on hahmotusta puuttu monelta siitä ja tieto siitä, että mihin tämä liike päätyy, kun mä tässä sen aloitan ja tällä... Omituinen lopetus myöskin mun mielestä. No vähän epäselvä, en tiedä loppuko vai eikö loppunut. Joo, mutta sanotaanko tuohon suuntaukseen semmoinen, mä kävin siellä palkintojen jaossa siellä lavalla ja mä tajusin vasta siinä kohtaa, miten ne valot oli suunnattu siellä allekirjoituksena itselleni, että täytyy musta ensi kerralla käydä tarkistaa ennen kuin kisa alkaa. Joo. Sieltä ei siis nähnyt niinku yhtään mitään. Mm. Et kilpailijoille on varmasti myös sen takia ollut osittain vaikea suunnata niitä liikkeitä, koska he eivät tiedä ollenkaan, missä se yleisö on. Eli siellä on valot ollut siis toisin sanoen pikkasen niin liian ylhäällä, että ne on paistanut suoraan silmiin. Pikkasen ehkä alemmas ensi kerralla. Joo. Mutta tietysti se, että se koreografiahan pitäisi niinku reenata suunnilleen silmät kiinni ja silleen, että et sun ei tarvi linjata itseäsi ulkoisten elementtien mukaan. Kyllä, kyllä. Sitä pitää harjoitella oikeasti. Ja taas kerran sen valmentaja naputtaa siitä joka kerta. Että jos ei sulle tuu semmoista niinku, kipinää siitä, että hei, tää ei oo oikein, niin sä et tuu sitä koskaan korjaamaan. Ja mitä tapahtuu sit, jos sä huomaat, täällä oli useampi kilpailija, joilla esimerkiksi sarjan ensimmäinen liike oli väärässä kulmassa. Ja sit he jatkaa sen sarjan loppuun asti ja tekee kaikki liikkeet sinne huonoon kulmaan. Aivan. Ja se on niinku, tommoset asiat pitäis niinku reinata, että mitä sit tehdään, miten se korjataan. Mut siis Tintillä nyt vaan niinku se, että Tintti on mun mielestä valinnut oikean lajin. Hän on vahva, hänellä avautuu jalat. Nyt tarvitaan niin sanotusti ammattiauttajaa, joka korjaa nämä kaikki. Nämä on täysin korjattavissa. Ja ehkä vähän sitä koreografiaa vielä. Totta kai. Tämä ei ollut nyt, niinku, ei ollut Tintin paras veto. Aivan. Tämä oli hänelle todella suuri biisi. Hän sanoi, että hän on niinku vuoden pantanut tätä ja suunnitellut. No niin. Se oli hänelle sisäisesti iso juttu, kyllä, mutta se ei valitettavasti auennut. Iso juttu ei nyt niinku auennut yleisölle. Mutta ei, mä nimenomaan tarkoitan sitä, että tässä on niinku kaikki mahdollisuudet. Tärkeintä, siis se mitä mäkin niinku katson, mä katson potentiaalia. Joo. Mä katson sen, että mä haluan, että joka ikinen, kuka tuolla kisaa, niin pystyy jotenkin saamaan apuja siihen, miten pystyy olemaan se itsestään se paras versio. Kyllä. Ja tässä on voimaa, tässä on, niin kuin, tässä on oikeasti, vaikka tämä on vielä niin kuin, että tähän tarvitaan nyt vaan paljon apuja auttamaan, kyllä, jotta saadaan siitä sellainen, että niin sanotusti pystytään piilottamaan Tintiltä ne mitkä ei toimi, kyllä, ja sitten tuoda täysillä esiin ne, jotka oikeasti toimii. Suomessa muutenkin tämä semmoinen valmentajakulttuuri on vielä heikko ja mä toivon, että totta se pikkuhiljaa alkaa kyllä kehittymään. Mutta siinä voi olla kuka tahansa. Kuka tahansa, joka ymmärtää vähän näitä visuaalisesti, koska ei tankotanssa tarvitse välttämättä esimerkiksi ymmärtää mitä. Ei, ei. Se on ihan totta. Hyvä. Nyt me ollaan katsottu, ei kun meillä on kukaan vielä yksi voittaja. Eli halusin ottaa esimerkiksi vielä tämän junioreiden Anni Korpilammen. Joka, jos hän jatkaa reenaamista, niin hän tulee naisissa kyllä muutaman vuoden päästä olemaan varmaan aika kova. Joo. Anni on kyllä kanssa lähestulkoon kaikki pakolliset liikkeet saanut, eli silleen on ollut vahva suoritus. Se on aina merkki, että jos pakolliset liikkeet ei ole mennyt miinukselle, niin sitten tiedetään, että yleensä esitys on lähtökohtaisesti mennyt aika hyvin, koska se antaa tosi, se on niin kuin nopea tsekki heti, että mitä se on tapahtunut. Joo. Annihan on saanut apua, eikö se ole Henriikalta? Henriikan kisavalmennuksessa, joo. Kyllä. Tosi hyvä, että ollaan lähdetty tekemään tämmöinen ratkaisu, että oikeasti niiltä, jotka on tätä kokemusta ja just tästä, kun tästä valmentajakulttuurista puhuttiin, niin miksei lähdetä hakemaan apua niiltä, jotka sitten oikeasti osaa kyllä ja tietää näistä tuomarointiperusteista ja pystyy auttamaan. Et aika monella kilpailijalla oli ihan semmoisia, että ei vaan ole niin pitkään tankotanssittu tai ei vaan tiedetä niitä liikkeitä. Et ihan tosissaan luullaan, että tehdään se liike, mikä on pakollisissa liikkeissä ilmoitettu ja sitten joudun valitettavasti kisan jälkeen sanomaan mulle, että kun sä teit nyt niinku väärän liikkeen. Aivan. Niin ne on tosi harmillisia virheitä. Jep. Katsotaanpas Anni. Anni on siis notkea tyttö. Ikä 15. Kyllä. Ja hän tekee kyllä todella niin kuin puhdasta. Joo. Nyt yksi mikä silmää häiritsi, kun puhuttiin tuossa nyt noista taiteellisista perusteista. En tiedä onko niin kuin, Henriikan toive ollut Annille vai onko siinä ollut jotain ongelmaa siinä niissä pakollisten pitämisessä. Mutta mun mielestä tässä sarjassa pidetään pakollisia niin kuin 3 kertaa liian kauan. Et en tiedä, että liittyy sitten jotenkin niin kuin musiikkiin vai et mikä siinä on. Että tää oli niinku parhaimmillaan varmaan jotain 7 sekuntia pidettiin jotain pakollista liikettä, niin se niinku söi mun mielestä sitä kokonaisuutta ihan hirveesti. Janeiro on mennyt aika hätäinen.
Joo. No. Ei ole niin kuin kauhean kaunis. Ei. En tiedä mitä oli niin kuin tapahtumassa. Niin, oliko tämä tarkoitettu näin ehkä? Aivan. Sitten tuli Janero Blanco. Tämä oli näköinen, jos olisi pyörinyt vaan. Niin, kyllä. Tosi huono poistuminen jälleen kerran. Joo. Hyvä spinnisarja. Lattiatyöskentelyhän Annilla on ihan sikavahva. Hän on tanssinut paljon ja se näkyy. Aina. Ja ilmeikäs esiintyjä jälleen kerran. Ja siis nauttii esiintymisestä. Niin. Kiva katsoa tämmöistä. Joo, kaikkien kun... näiden suurien tunteiden ja ihan kärsivien ilmeiden jälkeen niin tämä on ihan raikas. Kyllä, kyllä, kyllä. Hyvin suhteellisen hyvä meno myöskin, mutta mieletön notkeus. Toi on ehkä vähän, kun hän on niin notkea, hän pystyy tekemään niin vaikeita notkeusliikkeitä, niin se, että se koko koreografia saadaan sille tasolle, niin siinä on aika haaste. Joo. Eli tämmöisissä tilanteissa kilpailijoiden kannattaa myös miettiä, että jos on esimerkiksi ihan sikanotkeita tai ihan sikavahvoja, niin kannattaako sinne tehdä se överein mahdollinen temppu aina, jos aivan. Se koko muu koreografia näyttää sitä huonolta? Ei välttämättä. Että siinä pitää just muistaa, että se tasapaino taas kerran. Että me nähdään ensimmäisestä liikkeestä jo, että onko potilas notkea vai ei. Että sitä ei tarvitse niinku in your face. Niin. Että kyllä se näkyy kaikissa liikkeissä. Sitä kannattaa pantata vähän niihin parhaimpiin hetkiin. Niin. Sitten. Ja kyllä mä ymmärrän, että se on ihana tehdä aina niitä asioita, missä sä oot hyvä. Totta kai, siitä tulee kupanas fiilis. Mutta just sen monipuolisenkin kannalta, niin sitä, että oikeasti näytetään myös. Ja tää oli mun mielestä jännä, kun sä sanoit niistä pidoista, niin hän pitää myös tommosia liikkeitä, mitkä ei ole hänen pakollisia, niin aika kauan. Niin hän pysähtyy niihinkin tosi pitkässä aikaa. Musta tuntuu, että se on, olisiko tässä käynyt silleen, miten monella käy, että kun sä teet treeneissä vetoa, niin se menee hitaammin, ja nyt kun sä oot kisoissa, niin kaikki meneekin tosi paljon nopeammin. Mm. Ja sitten voisin ajatella, että Henrikka olisi siihen niin kuin musiikkaalisuuteen. Elikkä, että siinä, kun hän on ehkä sanonut niitä tahteja, mihin pitää, missä pitää se tehdä, niin se hetki ei tuukaan vielä ja sä odotat ja sä joudut odottamaan sitä, että olisiko siinä joku tämmönen. Se on aika normaali, että näin käy. Kyllä, se on todella tyypillistä, että sarja menee paljon nopeammin kisoissa ja sä koko ajan edistät, kun sulla on se hirveä kiire. Mutta että tässä olisi saanut olla ihan pikkusen rikkaampi tää, mutta toisaalta hyvä lähtö, selkeä. Tarpeeksi helppo. Joo, ja just. Siitä saadaan silloin ennen kaikkea pisteet. Tämä tarpeeksi helppo. Se on. Et se on totta kai mieluummin niin päin. Kyllä. Mieluummin selkeämpi ja helpompi kuin liian vaikea ja hätäinen. Kyllä. Yes. Joo, mutta Annille paljon tsemppiä treeniin ja ja mun mielestä tämä on niinku overall hienon näköistä juniorityöskentelyä. Siis todella niinku, kun muistetaan, että kyseessä on junioria vaan 15-vuotias, niin hän pesee kuitenkin jo monet niinku, kokeneemmat kilpailijat jo tässä vaiheessa. Aivan. Niin, silleen kyllä todella hyvä. Joo. No hei, sitten niitä sun erikoisnostoja, eli ketkä jäi niinku mieleen lauantailta, niin semmoisesta vähän puhutaan. Mulla jäi mieleen, mulla on täällä pieni tämmönen muistilista, elikkä haluaisin ensimmäiseksi kattoo kovan yllättäjän. Eli täällä oli monta ensikertalaista, jos mä ymmärsin oikein. Kyllä. Mutta mieleenpainuva oli Sofia. Elikkä siellä tuli mun mielestä, niin kuin mä olin aivan ällikällä lyöty, että kuka on Sofia? Mistä Sofia on tullut? Kyllä. Ja Sofialta tuli siis vaikeita temppuja. Tuli kovatasoisia on ilmoitettu täällä hänellä. Elikkä siellä on 09, 09, 08. Aloitetaan jos siinä. Anteeksi, juuri niin, näin. Elikkä siis todella hanakkaasti lähtenyt kilpailemaan Sofia. Ei niinku leikki kaukana ekoista kisoista, jos se todella piti paikkaansa. Et ainoa tietysti, kun katsotaan tää listaa, niin kun puhutaan sit, niin kun esityksen tasapainosta, niin sitten täällä on tämmöistä niin 0-3 välissä. Et on täällä mies myös sitä, niin kun, mistä tarvittaisiin ehkä sitä valmentajaa vähän aivan, työstämään. Että turhaa. Aivan niin. Varmasti olisi pystynyt tekemään yli 0-5 niin, joka ikisen niin, liikkeen. Niin, että, no. Että turha 0-3. Joo, just itse kun katsoit tämän listan, niin tulee vähän yllätyksenä, mikä tää on tää. Niin, ja miksi? Niin, miksi toki hän on saanut sitä bonusliikkeä, mutta että... No, mut silti. Niin, silti. Aivan varmasti olisi voinut valita jonkun toisenkin. Katsotaanpa Sofia. Siinä. Facebookista näin jälkikäteen, että biisi oli Mulanista. Eli elokuvabiisit on aika hyviä yleensä tässä nousujen ja laskujen kannalta, niin se valmiiksi vähän totta kai. Kyllä, kyllä. Hänellä oli mun mielestä ehkä niinku ainoita, jossa tanssisarja
tässä oli joku teema jo. Tässä oli. Mä monen esityksen jälkeen kysyin, että oliko tässä joku teema. Just näin. Tässä jotenkin oli. Mä en oikein tiedä ihan mitä. En mäkään joo, mutta ja mä en tiedä, sopiko se tohon asuun. Ei oo, mä oon ihan samaa mieltä siitä, että asu oli vähän. Että asu oli ihan superkaunis, mut mikä. Joo, no mut tässä on nyt kumminkin ensikertalaisen niin kuin ymmärrettävästi, että polvi ja nilkko on niin vaikea ja vähän huonoja kulmia ja näin. Se on ymmärrettävää, mutta jos, sanotaan, että jos hän reenaisi tätä samaa koreografiaa vielä vuoden, se olisi ensi vuonna esittää sen. Niin. Kyllä. Koska koreografia on kuitenkin hyvä. On. Ja mua yllätti. Ensonia. Hän tekee siis samoja vaikeusliikkeitä. Ja helppo, joo, niin. Kyllä. Helposti meni. Ei ollut niin kuin ongelmaa. Siinä vähän heikompi. Ja kiipeä nilkatojennuksessa. Ihanaa! Joo, tää fondi löi muut kyllä niinku ihan tajun kankaan. Mä ajattelin, että no kappas. Sieltähän tuli fondi. Tää on aika hauska, ja koska hyvä fondi. Okei, vähän tähän käsi, tuossa, mutta ylhäältä alas suorilla jaloilla. Hyväksytty suoritus kuitenkin. Niin. Et siis todella hauska jotenkin niinku kontrasti sen. Hän tekee lähestulkoon samat pakolliset liikkeet kuin Annika. Just näin. Ja toi, se mikä oli ihana huomata, että oli selkeästi jotain tanssipohjaa, eli esittämiseen ja kilpailemiseen niin kuin. Ja edelleen vaikea sivukiipeämisen variaatio ja edelleen nilkatojennuksessa. Nyt kaikki kilpailijat tästä sitten tätä. Äärimmäisen hyvä. Erittäin helposti meni muuten machine gun. Niin, tässä oli niin kuin, kyllä, vähän en ehtinyt oikein mukaan. Niin, machine gun valitettavasti ei jäi. Niin, jäi, mutta. Ja myös yllättävän hyvä poistuminen. Mä Shinkani on jälleen kerran yksi niitä liikkeitä, jotka aika tarkkaan katsii miettiä. Samaten tää varpaat alhaalla. Eli. Mut siis tästä näkee, että pakolliset liikkeet ei siinä mielessä tuota niinku vaikeuksia. Niin pitää vaan treenata suoriksi niin, ja niin, muuta. Näinpä. Tässä oli ihanaa tällaista konfidenssiä. Hyvä akrobaattinen elementti. Tämä akrobaattinen elementti on semmonen, missä monella olisi kyllä niinku parantamisen varaa. Siinä olisi helppoja pisteitä. Hyvä klippi. Ja tässä on mun mielestä hyvä musan kautta, ja musa selkeästi lähti, niin sitten lähti. Niin hänkin lähti. Kyllä. Hyvä pyörivä olka nousi. Sitten ehkä vähän, en tiedä, tuli vähän liian nopsaa selkeästi, oli niin ajatellut tähän kohtaan biisiä. Sanotaan ehkä semmonen niinku, niinku mä oon Annikalle aina toitottanut sitä, että ole liikkeessä, ole liikkeessä. Mm-hmm. Eli jokainen liike ei ole olemassa sellaista liikettä. Tässä on se 0.3, mikä tuli todella mun mielestä hämmentävästi okay väliin. En nähnyt niinku. Joo, totta, en edes, joo, miksi? Ei mitään syytä. Ja sitten tämä, mitä mun mielestä kenenkään ei pitäisi tehdä kisoissa. Niin just. No Spatchcock onneksi pyörii vähän, että jengi näki sen, mutta ei siltikään. Siitä on tullut kyllä todella. Ja sitten just kun mä sanoin, että kun ensimmäinen liike menee, niin sitten jatketaan sit koko sarja väärään suuntaan, niin tossa on just semmonen. Mut se mitä mä oon sanomassa, että ei koskaan saa olla yhtäkään liikettä, missä vähän niinku kommentti olisi se, että älkää kattoko nyt joo, mä vaan oon menossa tähän seuraavaan. Joo, eli silmät on selässä, silmät on reisissä, silmät on niinku joka puolella. Sun pitää niinku joka ikistä ja liikettä esitellä. Niin. Sun aina pitää pysyä se. Tää oli tää lopun hyppy mun mielestä ihana lopetus. Oli. Se oli tosi kiva, itse asiassa yksi parhaimpia loppuja. Oli. Siinä on selkeä joku loppu. Ja reenaaminen myös se, että jos käy niin, että se liike saat ajoissa ja se joutuu pysähtyä johonkin, niin mitä sä teet sitten, että sä ei näytä siltä, että juuri sä odotat. Koska siis mokiahan saa tehdä ja tuomarit ei rokota virheistä, jotka ei näytä virheitä. Juuri näin. Ihan oikein. Hyvä Sofia, seuraavaksi meillä olisi listallani Tea Savio. Tea oli mun mielestä fresh breath of air. Teal oli mun mielestä kaunis asu, siellä oli älyttömän vahvoja, ei ihan ehkä angling ollut täydellinen kaikessa, mikä on just näiden ensikertalaisten ongelma myös sen takia, koska sulle ei oo ehkä sanotaan sellaista kokemusta siitä, että kun sä meet kisoihin, niin se yhtäkkiä pyörähtää jännityksessä tai adrenaliinin kanssa se liike vähän niin, toiseen ja suuntaan. Ja minkälainen se ylipäänsä se iso lava on. Juuri näin. Mm-hmm. Mutta siellä oli mun mielestä vaikeita liikkeitä. Siellä oli, kyllä. Siellä oli mun mielestä äärettömän semmoista vahvaa, että näki taas, että hei, joku on valinnut tankotanssin hyvästä syystä. Hän jaksaa pitää kiinni tangosta. Elikkä se oli mun mielestä semmonen, muistan nyt tälleen ihan vaan
ulkomuistista, että tää oli mun mielestä niinku kivaa katsottavaa. Nyt on taas jännä nähdä videolta, kun se on aina kun sä näet siitä, niin se on niin erilainen. Totta kai. Toimiiko samalla tavalla kuin videolta. On harvoja semmosia tankotanssijoita, jotka tulee niinku videolta vielä syliin. Hänellä oli mun mielestä ilmiöt myös kunnolla. Oli. Ja mä tykkään biisistä. Tää on vähän ehkä sun tyyppinen. Tää on vähän kliseinen, mut hirveen kiva. Mun mielestä tää oli niinku kaikkien näitten muihin. Hänellä on vähän jalan asento on vähän tommonen, että saisi vähän sitä ryhtiä kanssa parata. Todella tää hyvä oli nosto todella ja hyvä kaunis. Ja tää vei tää flagi mun niinku todella sydämen. Hyvin, kyllä. Koska se oli vaan jotenkin mun mielestä niin eheä. Joo, se oli niinku todella hyvä. Ja hyvä kompo siitä myöskin. Ihana vauhti. No nyt mä muistan mistä mä tykkäsin tästä. Täällä on niinku lentoa. Siinä valitettavasti ei pyörinyt liike tarpeeksi, eli pakollinen liike on jäänyt olevaksi. Okei, okay. No niin. Ja hän on ilmoittanut seuraava. No niin. Tää oli vähän omituinen mun mielestä yhtäkkiä väliliike. Töksähtävä tuohon keskellä. Vähän outo tämäkin. Outo, mut silti oli yrittänyt miettiä niitä poistumaan. Kyllä. Siinä oli jotenkin, mä näen sen idean, joo, mitä hän on niinku selkeästi yrittänyt, että on jatkuvaa. Hän on yrittänyt tehdä tästä. Olisiko hän jäänyt niinku tuossa sarjassa vahingossa vähän liian korkealle? Just niin. Voi olla, joo. Mut näytti siltä, että siinä oli nähty vaivaa, kyllä, miettiä, että miten mä tuun pois. Ja se oli erilainen. Kyllä. Ja se, mikä mä tykkään, että tässä on ihana rauha. Mm, on. Vaikka tää ei ole vielä niinku Suomen huippuu ja totta kai ensikertalaisesta kyse, tässä on potentiaalia, tässä on yritystä, tässä on näkee treenin ja tuloksen. Ja tanssillisuus on tosi. Ja tää on ihana rauhallinen ja niinku pehmeä veto. Ja semmonen niinku, hän ei ole stressaantunut näköinen. Ei kärsi. Ja jotenkin tää jäi mun mielestä semmosena niinku. Hän oli vielä, oliko päivän viimeinen esiintyjä, että niinku pystyi vielä niinku moneen esiintyjen jälkeen niinku innostamaan. Hieno nosto. Vähän oli koukku, joo, todella tää, hyvä. Tää jäi mulle kans mieleen, että tämmönen niinku kevyesti tehty. Joo. Ja siis jälleen kerran taktisesti todella hyvä veto, koska toihan on aika kevyt tehdä noin. On. Mut se, kyllä. Tää oli harmillinen. Tästä ollaan käyty puhetta tästä kyseisestä liikkeestä. Hän suorittaa siis tämmöstä handspring splittiä, minkä hän valitettavasti oli ymmärtänyt väärin. Hän esittää jatketun perhosen ja luulee tekemänsä toisen liikkeen. Niin just. Tästä oli puhetta. Elikkä siis turhia virheitä niin sanotusti, eli nämä pisteet nousis tosi nopeasti. Näipä. Sinne niin kuin viiden kärkeen, no lähelle viiden kärkeä, vaan niin kuin näillä jollain. Mä katoinkin siinä lopputuloksissa, hän olisi hän kolmas vika, en ole ihan varma. Aika alas jää, mutta 73, että ihan niin kuin, hän ei ihan älyttömästi jäänyt kuitenkaan. Ei, ja jos niin kuin että varmasti olisi helposti parantamisen niin kuin ihan muutamalla valinnalla, niin sieltä tulee heti, joo, reippaasti lisää pisteitä. Ikussa valitettava virhe jälleen kerran, hän ottaa käsillä vaan vähän liian korkealta tangosta kiinni, jolloin liike jää, ei ole niin vaakatasossa. Niin, aivan tipahti niin, vähän. Niin, jos olisi ottanut alempaa kiinni, niin jalat olisi ollut ylempänä. Simppeli juttu. Joo. Hyvä kupin pyörä. Joo, ja se oli yksi ainoista muuten, joka oli ihan suora ja pyöri. Joo, niissä näkyy todella paljon huonoja lantion asentoja. Kyllä. Pientä haparointia, mutta hyvä suoritus silti tonne. Onko tuo kädellä mitään väliä? Nyt toi sormet vaan maassa. Mä luulen, että e-tuomari antaa vähennyksen, mutta kyllä pakollinen liike on mennyt läpi. Okay. Mitähän? Hän ei ollut ilmoittanut pakolliseksi liikkeeksi tällä kertaa tasasplittiä. Joo, se jäi häneltä karsinnassa saamatta, kun se ei tullut tarpeeksi alas ja se olisi varmaan nytkin mennyt nollalle, jos olisi ollut pakollinen liike. Hän oli hyvin ottanut niin kuin virheestä opiksi ja vaihtanut pakollisen liikkeen karsinnassa. Okei, okay. Nyt ehkä vähän niin kuin se, varmaan väsymisen myötä just se niin kuin kontakti, niin aina, joo, se vähän katoo taas. Se on 4 minuuttia on oikeasti aika pitkä. Se on niin pirun pitkä. No niin, kyllä. Joo, mutta kaunista. Tosi kiva. Tosi kiva mun mielestä niin kuin kaikki mahdollisuudet. Nyt tiukkaa vaan niin kuin valmentajalta niputtamista niin kuin jokaisesta pienestä jutusta, joo, ja niin kuin vähän vielä isompaa liikettä ja tanssitunneille ja semmoista niin kuin oikein niin kuin, miten mä sanoisin,
Et se jää niinku noin hiuskarvan varaan, niin. Vaan vähän lisää siis sitä. Siis tanssilliset pisteet hänellä on ollut, taiteelliset pisteet hänellä on ollut itse asiassa aika korkea. Hän on saanut yli 30 taiteellisista, et valitettavasti niinku noista niinku vähennyksiä tulee niinku suorituksesta ja sitten kun ne pakolliset liikkeet on pikkasen jäänyt niinku aivan niin sieltä. Mutta mä luulen, että niinku, jos pakolliset olisi mennyt ihan pikkasen paremmin, niin hän olisi varmasti päässyt niinku lähemmäs 90 pistettä. Just näin. Joo. Tässä oli mun, olisi niinku tälleen niinku keskustelun omaisesti vielä niinku kaksi, josta haluaisin keskustella, mutta tota, videot oli niinku ne on kaikkien nähtävissä, ne sitten keskustelun aiheetkin sitten tuolta voitte käydä sieltä katsomassa, että mistä puhutaan. Joo, mutta olisin halunnut keskustella kahdesta, eli neljäsiä Hanna Knihtilä ja sitten oliko viides Emilia Saarela. Joo. Eli jos olisin Hanna Knihtilä, niin miettisin, että mitä helvettiä tässä nyt pitää niin parantaa, miksen ole siinä top kolmosessa. Mun mielestä Hanna Knihtilä on niin kuin kaikki mahdollisuudet niin sanotusti olla Suomen mestari. Kyllä, että hän on niin vahva. Ja siellä on vahvuutta, siellä on notkeusliikkeitä, siellä on niin kuin yritetty kyllä tulkita niin kuin näitä sääntöjä niin kuin yritetty ymmärtää niin hyvin kuin vaan mahdollista. Ja hän kyseli niistä myös. No, minäkin olisin kysellyt. Eli avaas mulle vähän ensimmäiseksi nyt Knihtilän. Missä Knihtilä tippuu? Pakolliset liikkeet on sekä Saarulla että Knihtilällä mennyt. Mun muistaakseni listoistakin näkee tosi hyvin. Katsotaan vielä, mitä ne on sanoo noin pakolliset. Hanna Knihtilä, taiteelliset pisteet. 40 hän on saanut siis todella. Joo. No siellähän oli nähty vaivaa, eli siellä oli yritetty väsätä sellaista tanssisettiä ja käytetty lavaa. Ja, et siellä on niinku todella näkee, että on niinku nähty vaivaa, jotta saataisiin näitä taiteellisia pisteitä ylemmäs, mikä on tosi hyvä, koska Hanna on aika tämmöinen niinku mörssäri action man ja siihen tarvitsee kumminkin niinku oikeasti myös pitää saada niitä taiteellisia pisteitä tanssillista niinku hommaa. Mutta niinku yksi harvoja, jotka siis tiukalla tuomarilinjalla sai yli 40. Nyt siis tosiaan niin kun, yli 40 on niin kun maailman top 10 mennään aina pisteillä. Ja todella tiukalla tuomarilinjalla, niin kyllä niin todella vahvasti siellä. Ja mikä on maksimipisteet, mitä voi saada? 60. Okay. Mutta käytännössähän se vaatii niin lähes ammattitason niin akrobatia ja ammattitason tanssisarjaa. Joo, mun mielestä 55 on ehkä semmoinen niin realistinen maksimi, mitä voi saada. Joo. That's a challenge. En tähän hätää muista esimerkiksi, mitä Rafaela Montanaro sai, mutta ei hänkään ole mitään 60 pistettä todellakaan vetänyt. No jos on, niin. Et kyllä se mä en lähde MM-meihin. Kyllä se 50kin on jo todella kova suoritus. Joo, no mutta mennään sitten vielä Knihtilän pisteihin. Mistä nyt lähtee miinusta? Knihtilällä, no siellä on siis mun mielestä on niin kokonaisuus suoritus on ollut vahva. Hän on saanut myös yli 50 niin e-pisteistä. Eli niinku todella hyviä, kun sit mietitään tätä niinku pisteeroa, että jos Knihtilällä on ollut 100 pistettä ja voittajalla 107 pistettä. Mm. Niin, no Annikalla oli 2 pistettä pakollisista enemmän. Okei, okay, eli Knihtilällä ollaan päästy siis 9.7 niin, Annikalla oli pakollisista jotain. Joo, niin, eli sitten jää 5 pistettä eroa. Aivan, siinä on jo niinku paljon tehtävää. Mä voisin uskoa, että Knihtilä voi saada helpolla täältä nyt vaan lähtee niin kuin nostaa sitä tasoa, koska varmasti niin kuin kroppa kyllä kestää. Siis hän on siis saanut paremmat pisteet, taiteelliset pisteet kuin Annika Alanko, eli käytännössä Hanna Knihtilä on siis suorituspisteillä hävinnyt. Eli siellä on ollut pari jotain huonoa kulmaa tai jotain muuta tämmöistä pientä hölmöä, mihin se on sitten. Aivan. Muistan nähneeni. Hanna Knihtilän lopetus. Aha. Se voidaan muuten vaikka vilasta, siellä, koska siellä tuli iso virhe. Okei, puhutaanpa siitä. Ehkä Dragon Tales. Joo, katsotaanpa ihan Hanna Knihtilän lopetus ihan mielenkiintoista. Koska mä luulen, että se on voinut siinä olla se kriittinen pari pistettä. Elikkä tuot lähdetään Dragon Tales-versioon. Se ensinnäkään se ei tule vaakatasoon. Ja se ei ollut 2 sekuntia. Ja sit se esityskulma oli niinku tuolla. Ja sit tuli vähän kiire. Niin just. Ei olisi tarvinnut tulla. Musiikki vielä jatkuu. Niin. Okei, no onpas harmillinen. Toinen mikä siellä oli, niin siellä oli se yksi pakollinen liike, joka muistaakseni omaan silmään ei ollut vaakatasossa, kun katsoin sen tuolta katsomosta. Ja siinä on itse asiassa näköjään ollut tässä se, kyllä. Myös ennen Dragon Tailia ollut liike, niin on ollut.
Mikäs tämän liikkeen nimi oli? Mä en muista millä nimellä tämä menee. Tämä on joku Elbo Holstein. Näkee joo, tämä jää ihan selkeästi. Ja sitten sen lisäksi, että se on, niin siellä on vielä lantionkulma eteen ja sitten todella huono transitio. Siellä on taas tämä spätskokki, mikä on ihan todella kaunis spätskokki lopulta. On, mutta et se meno siihen, rokottaa. Niin, mä oon nähnyt ehkä yhden MM-kisoissa, joka meni siihen niin kuin näin. Niin. Ja sitten kun sä oot sen yhden nähnyt, niin noin pistää siihen näin niin kova. No niin, eli tässä on nyt niinku... Knihtilälle vinkki, spätskokki pois! Niin just, mutta siis transitiovirheitä ne, on. Ne on suuri varma. Siellä on niinku, siellä on liikkeet on kohdallaan, jotkut niistä ei ole hyväksytty, mistä lähtee tietenkin niin, automaattisesti. Mutta ne on pieniä juttuja niin, vielä. Niin. Mutta että noi transitiot, eli sinne nyt niinku lisää flowta ja siisteyttä ja lisätreeniä vaan siihen. Niin, yksinkertaisia juttuja kerralla. Ja moni kysyy noista transitioista aina, no, mutta eihän sitä ole niin kuin mahdollista tehdä kerrasta. Niin kyllä se vaan... On se kyllä! Valitettava totuus on, että on. On se. Hemmetin hankalaa. On se. Mut on se. Kyllä. No sitten Saarelasta. Elikkä hyvä esimerkki, kun puhutaan tanssijasta, joka on siirtynyt tankotanssiin. Kun Emilia Saarela pääsee lattialle, veret seisahtuu, sydän pysähtyy. Aivan jumalaisen näköistä lattiatyöskentelyä. Mutta miten me saadaan nyt tämä lattiatyöskentely samanlaiseksi tankotyöskentelyksi? Eli yksi, mikä mulla pistää Emiliassa silmään heti, on se, että liikkuvuus ei riitä. Eli siihen liikkuvuuteen, niin aktiivinen kuin passiivinen, niin siihen pitää saada kyllä, että se lantio kääntyy kaikissa spagaateissa. Se on varmaan vähän sen tanssia historian kautta, koska hän ei varmaan ole joutunut niinku mä en tiedä välttämättä tekemään niinku suoraa spagua, koska tanssissa hypyt ja muut niin menee pääsääntöisesti auki kierrätyllä linjalla. Mä en tiedä ollenkaan, mutta että jotain niinku helppoja, siis ihan ne, kunhan ne spagaatit avautuis ja ne polvet ja nilkat, siellä on pehmeyttä mun mielestä niinku vähän koko ajan. Ei lattialla, mutta tangolla on. Ja sanotaan, että sen minkä mä näen tyypillinen mun mielestä vähän tanssijan virhe, on semmonen, että kun tulee dynaamista, nopeeta tekemistä tangolla, niin sit siinä alkaa vähän jännittää ja jännitys. Niin. Nähän on pehottavia. Hallinta menee. Eli niin. Niitä nopeuden niin kuin lisää dynaamista treeniä, eli nopeita transitioiden niin kuin treenaamista, kyllä. Niin sit monistaa sitä mieletöntä lattia tekemistä nyt sinne, ylös sinne tangolle. Niin. No siellähän oli pari, siis mun silmään ainakin näytti kahdelta tippumiselta, joka oli maailman ammattimaisimmin koupattu alas. Hän on saanut, ja siis itse asiassa kun me katsotaan täältä, niin hänelle on tuomarit antanut tippumisesta. Joo. Miinuspisteitä, mutta joo. Mä muistan, että tuomaroinnissa mä sanoin tuomarille, että mun mielestä hän seivasi sen vielä niin vahvasti. Se oli niin mieletön seivaus. Mä katsoin, että siinä ei Tavis kyllä tajuisi, että tuolta tultiin joo. Just alas. Eli mä sanoinkin, että et antakaa mieluummin slippinä -2 kuin -5. Se on kyllä totta, että jos sä noin hyvin sen pystyt niin kuin seivaamaan, niin mun mielestä oli ihan oikea kyllä. Koska siinä ei moni tajunnut, että sieltä sääntöjen mukaanhan niin kuin slipin ja putoamisen ero on se, että putoamista ei pystytty pelastamaan, eli se täytyy aivan. Olla niin totaalinen feili, ja se ei ollut totaalinen feili. Oli se dramaattisen näköinen tilanne, mutta hän hoiti sen kyllä. Että tommoset tietysti aiheuttaa taas niitä vähennyksiä. Ja sitten yksi, mikä mä muistan Saarelalta uudestaan ja uudestaan kilpailuissa, niin se angling, eli se liike kääntyy väärään suuntaan, ja se ei niin kuin se koko kauneus siitä, niin hänellä, ei näy sille. Hänellä on nytkin liikkeitä, jotka on jäänyt huonoon kulmaan. On täällä näin. Mutta toivon niin kuin kaikkea parasta. Kyllä. Ja vaikka näitä niin kuin ikäviä tappioita tulee, niin toivoisin, että kiinnitettäisiin vaan oikeisiin asioihin huomioita. Ja on aivan niin kuin avaloittu. Eikä voi sanoa niin kuin 95 pistettä missään tapauksessa niin kuin huonoksi suoritukset. No tai ei, niin kuin sillä ei. Mutta että kumminkin, kun potentiaali on taas niin kuin Suomen ihan kärjessä, niin siinä mielessä ymmärrän, että pettymystä on. Kyllä. Et Knihtilä kuin Saarela myös yksi niitä harvoja, jotka paransi karsinnasta todella paljon pakollisia liikkeitä. Hänellä karsinta meni niin sanotusti penkin alle, lähestulkoon kaikki liikkeet meni nollalle, että siellä ei ollut 2 sekuntia ja ei oltu vaakatasossa. Mutta sitten nyt hän on saanut sitten, onko listan mukaan saanut kaikki pakolliset liikkeet, mitä on lähtenyt hakemaan, eli aivan mieletön. Se on kova juttu. Se on, ja Helsingin karsinnan ja finaalin välillä kuitenkin kuukausaikaa. Ja se on tosi kova. Siinä on parannettu jo. Joo. No mutta tässä oliko sulla yleisesti mitään, mulla on muutama asia, mitä mä haluaisin nyt sit vaan niinku...
yleisesti ehkä se, että Suomessa niinku taso on tosi kova, mutta kyllä meidän täytyisi siihen niinku suorituspuhtauteen vaan ihan hirveästi kiinnittää huomiota, että jos nyt niinku ajatellaan sitä maailman top 10, niin taiteellisissa pisteissä, koreografiapisteissä me ollaan päästy sinne yli 40 jo aika paljon, mikä on niinku huippua. Se on tosi kova juttu. Sitten kun mennään suoritustekniikkaan, niin huippuluokan pisteet on yli 50, yli 55, niin siihen ei ole, onko Suomesta nyt kaksi kilpailijaa semmoisen suorituksen vielä tehnyt. Eli täällä pikkasen tarvitsisi siihen puoleen keskittyä enemmän. Ehkä astuu vähän alaspäin sieltä vaikeustasosta, aivan, lakata tekemästä aivan niitä kaikkia lempitemppuja ja keskittyä enemmän siihen, niinku just niihin transitioihin ja nilkkoihin ja tämmöiseen. Joo. Se on oikein hyvä vinkki muuten, että tosiaan nyt että se, että sulla on 0.9 tai 0.8, niin siinä ei... Tai 0.7, sekin, niinku sekin, niin siinä ei ole niinku mitään eroa. Se on niin pieni. Oh. Ja nyt vaan se, että saatais tosiaan sitä suorituspuhtautta siihen, niin erinomainen tuomarivinkki. Oliko muuta? Mitähän varmaan, ehkä mä vielä haluaisin nähdä myös parempia biisivalintoja, niin kuin sitä, että se, no nyt oli parempia biisejä jo, mutta ne on ehkä vielä vähän semmosia tasaisia, suurempia tunteita. Ei, ja niin, ihan vaan suurempia tunteita, mutta et oikeasti olisi kontrastia. Niin. Ei välttämättä tarvitse sitä Hans Zimmeriä nyt vetää ekana, mutta että oikeasti sitä kontrastia. No, mä odotan sitä niin... päivää, kun joku vetää Suomessa Hans Zimmeri, kukaan ihan vielä vetää. Mutta niin, kuitenkin, että uskallettaisiin käyttää suuria biisejä. Joo. Mä ymmärrän sen itsekin, koska kun on suuri kappale, niin se on paljon pelottavampaa lähteä, että pystynkö mä niinku tekemään tälle biisille oikeutta. Mutta totta kai rohkeammin lähdettäisiin kuitenkin edes koittamaan. Aivan, aivan. Ja se ehkä myös jotenkin iso biisi asettaa sut ehkä niinku... No ei totta kai ei haluta sitä, että lähdetään niinku tekemään liian isoa. Ei ole mitään kauheampaa kuin katsoa tuolta niinku aivan niinku hirveet räveltämistä johonkin maailman isompaan biisiin. Mutta ei ole pelkoa näillä vedolla. Ei. Täällä on todella hyvää teknistä suorittamista. Et nyt saisi lähteä ehkä jopa vähän niinku alisuorituspiisejä näin hyvin. Kyllä, mä oon vähän samaa mieltä. Kyllä, kyllä. Suomi on vähän sellainen, että kun sä sanot, että tosi hyvin meni, niin sitten sä sanoi, joo, hän osaa sitä toiselle puolelle tai jotain tämmöistä niinku... Just näin, että ei mietitä sitä nyt vaan, me keskitetään siihen, missä joo, ollaan hyviä. Uskalletaan luottaa itteemme ja se, että ihmiset uskaltaisi myös lähteä kisaamaan enemmän. Et tosi paljon oli vielä ennen karsintoja, multa kyseltiin, että no voiko tulla ja entä jos tulee huonot pisteet ja vitsi kun tulee kuitenkin huonot pisteet ja mä epäonnistun ja muuta. Niin nyt se loppu! That's an order! Saa tulla epäonnistumaan ja pitää tulla epäonnistumaan. Kyllä, kyllä. Ei sitä muuten sitä onnistumista ikinä tuu. Ei niin kuin, se on ihan hullu homma, että jos sä niin kuin ajattelet, että sä panttaat se sun ekaa osallistumista siihen asti, että sä oot tosi hyvä. Kyllä. Koska sit lopputulos on se, että kun sä oot siellä ekassa kisassa hirveellä sun odotuksilla, sä oot treenannut ihan hulluna, ja sit se jännitys iskee päälle ja sä feilaat, aivan, ja se pettymys on vielä kamalampi. Ja hei, tiedoksi siis mun mielestä niin kuin aivan mielettömät niin kuin uploadit ja suosion osoitukset niille, jotka kaikki nyt oli tosiaan eka kertaa. Joo, ei ole helppo aloitus niin kuin tälleen. Ei ole helppo aloitus ja toivon, että ihan oikeasti kaikki menee itsensä ja miettii, että te olette tehnyt duunia, te olette mennyt sinne lavalle, te olette isolla lavalla, siellä on livestreamit, siellä on niin kuin oikeasti niin kuin se Elenia-areenakaan ei ole mikään ihan kyläkoulu, että et ihan mieletöntä rohkeutta. Siellä ei ollut yhtäkään tunaria. Siellä ei ollut yhtäkään, joka olisi niinku tuhoutunut. Siellä oli ihan ehjiä, mietittyjä, varman näköisiä esityksiä. Anna-Maija Nyyman laittoi viestiä kesken livestreamia, että mitä helvettiä. Suomen taso on niin kova, että ruotsalaiset ei pärjäisi niinku lähellekään. Jos katsotaan Ruotsin mestaruuskisoja ja Suomen mestaruuskisoja, että siis ihan mieletön meininki, mutta että nyt tosiaan niinku, semmoisen, mitä mä olisin halunnut vielä tuoda esiin, on se, että nyt nimenomaan nämä polvet ja nilkat pitää oikeasti saada kuriin. Että tämmöistä näin helppoja, me ei anneta näin helppoja pisteitä. Se, että joku kääntyy liike vähän väärin, niin se on ymmärrettävää, mutta että ne polvet ja nilkat nyt kuriin, se tarkoittaa seuraavaa, tässä tulee resepti. Eli se tarkoittaa tosi kovaa jalkatyöskentelyä, se, on se sitten balettitunti tai ihan mikä tahansa oma niin kuin nilkkojen pyörittely, jalkojen nostaminen. Se on niin kuin ihan voimaakin, koska tankotanssissa varsinkin tosi monet ojennuksessa tulee niin kuin voimalla. Kyllä. Koska sun täytyy puskea se jalka suoraksi, että sulle ei ole sitä lattian tai tangon apua siinä, joka tekee sen linjan. Ja hakekaa apua niiltä tanssijoilta, jotka teitä on lähellä. Ja
ulkoistakaa se treeni jollekin, joka tajuu, mitä tarkoittaa, kun nilkat ja polvet on suorat. Ei millään epäinhimillisellä tavalla, vaan ihan oikeasti hyvällä, terveellisellä treenillä. Se on vaan niin kuin täältä, että tiedetään, että se polvi on suora. Toistoa. Liikkuvuutta ja voimaa on. Mutta jos teidän pitää ottaa tosi kriittinen tyyppi katsomaan teitä, älkää antako niin kuin liian positiiviset, yltiöpositiiviset, että vaan kaikki on niin hyvää, vaan ihan oikeasti, jos niitä virheitä halutaan korjata, niin siihen tarvitaan henkilö, joka ne sieltä niin kuin kaivaa. Uskaltaa sanoa. Niin. Kyllä. Mutta joo, ei mulla oikeastaan, mun mielestä oli ihan mieletön juttu ja mä toivon, että kaikki lähtee tavoittelemaan tosi kovaa sijaa 2018 SM:issä ja sitä kautta jo treenaamaan 2019 MM:ää varten. Koska kotikisat. Ja se treeni alkaa nyt. Mielellään. Se alkaa niin kuin nyt. Hyvä. Hei, kiitoksia Oona. Tämä oli superhienoa. Kiitoksia. Toivottavasti saadaan jatkossakin tällaisia samanlaisia analyysejä. Eli Suomen kisakausi on periaatteessa tältä osin ohitse. Kesäkuussa, 10. kesäkuuta EM-kisat Budapestissa, Unkarissa. Sitten jatketaan syyskuussa, oliko 9. päivä, PM-kisat Suomessa. Ja joulukuun, oliko eka vai toka viikonloppu, MM-kisat Yhdysvalloissa. Eli niistä sitten luvassa seuraavia kisaraportteja. Suomessa on amatöörikisoja vielä syksyllä, eli palataan niihin sitten amatöörikisojen merkeissä. Ja jos joku ei ole vielä nyt ilmoittautunut, mutta tämän videon perusteella tuli sellainen fiilis, että itse se oma kisaura on aloitettava nyt, on kiveä ilmoittautua seuraavaksi, niin vielä taitaa olla ilmoittautuminen auki Jämsän kisoihin. Kyllä se on toukokuuhun asti auki, kun elokuussa on kisa, niin toukokuuhun asti on auki, eli sinne ehtii vielä ilmoittautumaan. Ja kisaamisesta mä muistuttaisin semmoisen jutun, että Suomen tankotanssiliitto, kun on antidoping-toiminnan alainen, niin muistakaa liittyä sinne liiton jäseneksi ajoissa, koska se antidoping-sopimus pitää olla allekirjoittuna 3 kuukautta ennen kisapäivää. Eli ei käy sitten silleen harvillinen tilanne, että tajuutte vähän liian myöhässä, että olisitte halunnut kisaamaan ja se kisaaminen jää se antidoping-sopimuksen takia tekemättä. Eli ehdottomasti nyt liittymään ja hoitamaan semmoiset paperiasiat kondikseen. Hyvä. Hei, kiitetään ja kuitataan. Palataan seuraavilla videoilla asiaan. Kiitoksia!